koulutus haun osalta. Ja meidän päivän ohjelmassa tänään on kaksi asiantuntijapuheenvuoroa ja sitten loppuosassa kerrotaan vähän tarkennuksia sitten tähän hakemiseen, hakutiedotteeseen, joka on hiukan, tai hakulomakkeeseen, joka on hiukan muuttunut, ja sitten vähän noista sisällöistä. Meillä on tänään asiantuntijapuheenvuoroja pitämässä Jari Lavonen Helsingin yliopistosta. Hän toimii myös opettajan koulutusfoorumin puheenjohtajana ja saadaan sitten opettajan koulutusfoorumin keskeisiä näkökulmia opettajan osaamisen kehittämiseen. Ja sitten meillä on kansallisen koulutuksen arviointikeskuksesta Harri Peltoniemi kertomassa sitten Karvin arviointitiedoista ja mitä sieltä on sitten tähän henkilöstön osaamisen kehittämiseksi löytynyt tietoja. Ja otetaan nämä alustukset peräjälkeen ja käydään sitten keskustelua siltä sen jälkeen, niin voitte kysyä kysymyksiä sitten heiltä. Mutta oikein lämpimästi tervetuloa ja muutamalla dialla näytän teille vuoden 2018 ja 2019 loppuselvityksestä keskeisiä tämmöisiä niin kuin tilastotietoja, joita me teiltä ollaan kysytty, niin näette vähän, hahmotatte, että minkälaisesta kokonaisuudesta sitten on ollut kyse, kun näitä hankkeita on tehty. Mutta ensiksi mä esittelen meidän henkilöstökoulutuksen tiimin. Ja perinteisesti, kun tässä ollaan nyt kohta 2 vuotta Teamsissa ja tämmöisillä etäyhteyksillä oltu, niin me otettiin kuva Teamsista teille. Ja tässä näette meidän tiimin. Ja Taija Paasilinna on ainoa nyt, joka puuttuu tuosta kuvasta, mutta muuten me kaikki olemme tässä. Ja esittelemme sitten tuolla loppupäässä vielä näitä meidän teemakohtaisia osuuksia, niin pääsette sitten tutuiksi. Mut yleistä näistä OVHK-hankkeista. Nyt siellä on jollain mikrofoni auki, no niin, hyvä meni. Eli tässä näette vähän 2018 ja 2019 koulutuksiin osallistuneiden niin kuin sukupuolta ja näette, että yleisesti naiset käyvät näitä meidän henkilöstökoulutuksia, mutta voidaan tietysti todeta, että meidän opetushenkilöstökin myös taitaa olla aika sukupuolen osalta naisvoittoista. Ja tässä näette sektoreittain, eli koulutusasteittain, ketkä on osallistunut näihin koulutuksiin. Ja jos katsotte vuoden 2019 palkkia, joka on tuo sininen palkki, niin nämä koulutukset on alkanut syksyllä 2019 ja suurin koulutusosuus on ollut sitten vuonna 2020, jolloin tämä pandemia on ollut niin kuin alkanut ja sillä on ollut vaikutusta sitten tähän osallistujamäärään, eli on saattanut aloittaa koulutuksen, mutta sitten on ehkä keskeyttänytkin siitä. Mutta eniten perusopetuksen henkilöstöä ja opettajia käy näissä meidän koulutuksissa, ja nyt näette sitten ammatillisen ja varhaiskasvatuksen osalta, eli vielä 2018 varhaiskasvatuksen henkilöstöä kävi enemmän kuin 2019. Ja sitten tuolla näkyy noin muut lukio, esiopetus, vapaa sivistystyö ja taiteen perusopetus. Ja nämä kaikki tilastot on tosiaan teidän loppuselvityksistä sitten otettu. Tässä näkyy osallistujamääriä ja edelleen tuo sama vaikutus koronalla on ollut tähän osallistujamäärään. Ja jos katsotaan ihan vaan faktisesti, että mistä on osallistuttu, niin Uusimaa tietenkin, koska siellä on eniten myös väkeä, niin näyttäytyy tässä suurimpana. Sitten siellä on Varsinais-Suomi, Pohjois-Pohjanmaa, Pirkanmaa. Ja jos katsotaan 2018, niin Kanta-Hämeestä on ollut silloin vielä osallistujia aika paljon, mutta sitten vuonna 2019 vähemmän. Sitten me tehtiin tämmöinen kokeellinen vähän suhteutus, eli otettiin opetushenkilöstön niin kuin määriä tilastokeskuksesta ja suhteutettiin sitten näihin osallistujamääriin. Tätä kannattaa nyt katsoa vähän tällainen kriittisin silmin, että,
että tämmöisillä keskiarvonäkökulmilla, mutta näyttäytyy sillä, että jos ajatellaan tuota vuotta 2019, että Satakunnasta, Kanta-Hämeestä ja Kainuusta olisi niin kuin suhteutettuna opetushenkilöstöön niin kuin eniten osallistujia. Ja jos ajateltiin, että määrissä se Uusimaa oli kaikista suurin, niin tässä se sitten jo vähän tipahtaakin tuonne, kun suhteutetaan siihen koko opetushenkilöstöön. Ja me halutaan ehkä senkin takia tuoda esiin vähän näitä tilastoja, mitä te olette meille loppuselvityksessä antaneet, että myös miettisitte, kun te niitä koulutuksia rakennatte, että mihin niin kuin, suuntaatte niitä koulutuksia, minne paikkakunnalle, ja pystyisittekö ehkä myös vaikuttamaan siihen, että saataisiin niin kuin tasa-arvoisesti jaettua näitä koulutuksia sitten ympäri Suomen. Tässä sitten näkyy tehtävän mukaan osallistuneet ja ylivoimaisesti eniten opettajat ja opetushenkilöstö osallistuu sitten näihin meidän koulutuksiin. Ja sitten sieltä löytyy kasvatushenkilöstöä, ohjaushenkilöstöä, hallinnostakin meillä näyttää olevan hiukan ja suunnittelusta. Sitten me ollaan kysytty teiltä tuossa viimeisimmässä 2019 loppuselvityksessä vähän näiden koulutusten vaikutuksia. Me haluttaisiin tietää, että minkälaisia vaikutuksia te koulutuksen ja niin kuin täydennyskoulutuksen järjestäjät arvioitte sillä, että sillä on niin kuin siihen, itse siihen henkilöön, kuka osallistuu, mutta myös siihen koko työyhteisöön. Et me ajatellaan niin, että se henkilö, kuka osallistuu tähän täydennyskoulutukseen, vois myös omalta osaltaan jakaa sitä osaamista siellä omassa työyhteisössä. Ja tässä näette nyt vähän sitä teidän vastauksia, mitä on silloin 2019 osalta tullut. Eli tähän on nyt teidän näkökulmaa, ei itse ehkä niiden henkilöiden, ketkä siinä koulutuksessa on ollut, mutta että sen tiedon ja osaamisen syventyminen, sitten näitä erilaisia toimintamalleja ja materiaaleja, joita jaetaan, sitten se ehkä eniten, mikä nousee niin kuin myös meidän niin kuin näissä keskusteluissa esiin, on tuo vertaistuki ja vertaisoppiminen, mitä koetaan, että näillä täydennyskoulutuksilla niin kuin vahvasti tuetaan. Sitten se uuden oppiminen ja jatkuva oppiminen, eli se motivointi ja innostuminen sitten taas siitä omasta työtehtävästään. Tuossa tuo verkostoituminen liittyy myös tuohon vertaistukeen. Ja siellä on edelleen niin kuin näitä uusia toimintamalleja. Mutta me halutaan myös kannustaa, että nyt ennen kuin mietitte niitä koulutuksia, mitä ajattelette toteuttavan, niin miettikää myös tätä vaikutuksia, mitä haluatte sitten koulutuksilla myös saada aikaiseksi. Mutta tässä ihan lyhyesti tämmöinen pieni katsaus siitä, mitä teidän loppuselvityksistä nyt näihin määrällisiin tietoihin haluttiin teille tuoda esiin ja tavallaan myös vähän vaikuttaa siihen teidän ajatteluun, että miten sitten rakennatte sitten näitä koulutuskokonaisuuksia. Mutta mä luulen, että tässä kohtaa, mä en tiedä, oliko siellä chattiin tullut jotain tiettyjä kysymyksiä, mutta mä antaisin nyt puheenvuoron Jarille ja vähän niitä opettajan koulutusfoorumin linjauksia voitaisiin ottaa tähän. Hyvää huomenta kaikille ja oikein paljon kiitoksia, että pääsin tähän tilaisuuteen kertomaan opettajan koulutusfoorumin tekemistä kansallista opettajan koulutukseen liittyviä linjauksia. Tämä foorumi varmaan kaipaa ensin vähän niin kuin avaamista, mikä se semmoinen on. Niin opetus- ja kulttuuriministeriö nimitti vuonna 2016 tämmöisen kansallisen foorumin kehittämään kansallisesti opettajan koulutusta ja sen tavoitteita. Silloin siihen nimitettiin noin 100 asiantuntijaa opettajan koulutuksen järjestävistä yliopistoista ja korkeakouluista. Tässä on mukana siis myös ammatillinen opettajan koulutus ja sitten sidosryhmien edustajien niin kuin Kuntaliitosta ja OAJista.
Ja toki niin kuin opetus- ja kulttuuriministeriö ja opetushallituksen edustajat on ollut tässä mukana. Ja tehtävänä oli laatia kansalliset linjaukset, tavoitteet ja kehittämiskohteet. Ja sitten niin kuin, kun yliopistot oli siinä mukana, niin toki niin kuin toivottiin, että yliopistoissa tämä herättää keskustelua ja sitten yliopistojen omiin opettajan koulutuksen ohjelmiin tai tutkintovaatimukseen tulee nämä linjaukset otettua huomioon. Tätä voisi tavallaan verrata vähän niin kuin, että kansallinen opetussuunnitelma tehdään niin kuin opetushallituksen vetämänä, mutta kuitenkin niin, että siinä on verkostoissa paljon muitakin ihmisiä kuin opetushallituksen virkamiehiä. Ja sitten opetuksen järjestäjät, koulutuksen järjestäjät tekee paikalliset opetussuunnitelmat. Eli vähän samantapainen mekanismi. Ja tämmöinen toimintatapa on niin kuin tyypillistä sellaisissa maissa, missä ei ole voimakasta kontrollia, ei ole niin kuin tarkastajia tai testaamista. Toki on laatu on tärkeää ja on, siihen kuuluu just tämmöinen yhteinen tavoitteen asettelu kansallisella tasolla ja sitten siihen kuuluu tietysti, että niin kuin kerätään palautteita ja pohditaan, miten on edetty tavoitteiden suunnassa. Ja sitten toki niin kuin tärkeä asia, että on kansallisia opettajankoulutuksen alueella auditointeja, että karvi järjestää niin kuin yliopistojen laatujärjestelmien auditointeja. Eli tämä on, foorumi on siis tämmöinen kansallinen ryhmä ihmisiä, jotka niin kuin on yhdessä suunnitelleet kansallista tavoitteen asettelua ja sitten yliopistot tietenkin ottaa sen huomioon. Toki yliopistot ottaa muitakin asioita huomioon. Suomessa opettajan koulutus on tutkimusperustaista, eli se opettajan koulutustutkimus ja opettamisen, oppimisen, oppijoiden erilaisuus ja tämmöinen tutkimus vaikuttaa niihin ohjelmiin. Ja sitten vielä korostan sitä, että nämä tavoitteen asettelu on, niin kuin kattaa tämän opettajan koulutuksen kaikki vaiheet lähtien sieltä valinnoista, peruskoulutus, perehdyttämiskoulutus ja sitten niin kuin ammatillinen oppiminen, jatkuva oppiminen nykyään puhutaan. Ja siinä esimerkiksi opetushallituksen täydennyskoulutus, sen tukeminen ja sen suuntaaminen niin kuin koulutuspoliittisesti tärkeille alueille on niin kuin keskeinen osa tätä kokonaisuutta. Ja sen takia tietysti on ollut tärkeää, että opetushallituksen väkeä on ollut mukana tässä kansallisessa tavoitteen asettelussa. Ja kun te katsotte niitä hakemuksia tehdessänne niitä alueita, mille alueelle niitä rahoituksia suunnataan, niin ainakin mä näen sinne sellaista niin kuin koherenssia tämän kansallisen tavoitteen asettelun ja sitten niiden koulutusten niin kuin hakujulistusten kanssa. Silloin kun tätä tavoitteen asettelua 2016 alettiin tehdä, niin hahmotettiin niitä haasteita, mitä meillä on. Ja nyt on oikeastaan tällä hetkellä menossa niin kuin näiden vuoden 16 tavoitteen asettelun päivittäminen, että nyt ensi vuoden alussa ministeri Kurvinen tulee sitten julkisuuteen uudella tavoitteen asettelulla. Mutta näiden haasteiden tunnistamisessa niin tavattoman tärkeitä on nämä kansalliset arvioinnit, karvin arvioinnit, mihin paneuduttiin, eikä pelkästään niin kuin opettajan koulutusta tai korkeakoulutusta koskevia arviointia, vaan laajasti koko koulutussektoria koskevia arviointeja käytiin läpi. Ja kansainvälisiä vertailevia, niin kuin PISA ja muita vastaavia arviointeja käytiin läpi. Ja silloin niin kuin tämmöisen 100 hengen joukossa, missä oli mukana korkeakoulun edustajat ja sidosryhmien edustajat ja hallinnon edustajat, tunnistettiin niin kuin haasteita 5 tasolla. Siellä ihan lapsen, oppilaan, opiskelijan tasolla hyvinvointi, sitoutuminen, innostuminen ja sitten tietenkin huoli siitä, että nämä osaamistulokset laskenut. Varmaan kuullaan tänään matematiikan osaamista jotakin, ainakin maininta. Ja tämmöinen koulutuksen tasa-arvo, sen heikkeneminen. Luokan ja ryhmän tasolla tuki, ohjaus, niiden järjestäminen, kehittäminen, laaja-alainen osaaminen, mikä on tullut opetussuunnitelmissa kaikille tasoille, sen niin kuin toimeenpano luokkahuoneessa, miten opitaan yhdessä toimimista, luovaa, kriittistä ajattelua, oppimaan oppimista.
Oppilaitoksen tasolla meillä on nyt tämä oppivelvollisuuden laajentaminen menossa, mutta yhtä lailla myös siellä varhaiskasvatuksen puolella on kokeiluja, johon on osallistunut aikamoinen määrä perheitä ja lapsia, olimme 5-vuotiaiden varhaiskasvatuskokeilut. Hyvinvointi opettajien, rehtoreiden, johtajien, erityisesti koronan aikana heikentynyt. Yhteisöjen johtamisosaamisessa on haasteita. Nämä toki niin vähän abstraktilla tasolla nämä haasteet, mutta on niin tärkeää, kun tehdään kansallista tavoitteen asettelua, että on tunnistettu, mitkä on keskeiset haasteet. Ja sitten on niin kuin mahdollista niin kuin miettiä, että mitkä on se täsmälliset tavoitteet, jotta niin kuin näiden haasteiden yli päästään ja suunnataan rahoitusta sitten tietenkin niihin tavoitteen asettelun edistämiseen. Yhteiskunnan tasolla erilaiset saavutettavuusasiat, ikäluokkien pieneneminen, harvaan asuttu maa, muuttoliikkeet sekä niin kuin sisällä että ulkoa Suomeen. Globalisaatio, ilmastonmuutos, digiasiat, maahanmuuttajataustaisten oppijoiden. Tässä on niin kuin aika paljon nyt tuossa yhteiskunnan tason kohdassa sellaisia heijastumia, mitä tulee sitä koulutuspoliittisesta selonteosta, jota nyt tämä tämänhetkinen hallitus on niin kuin edistänyt ja tehnyt. Ja ehkä se on hyväksyttykin, ja mä en ihan tarkkaan muista, mikä sen tilanne on. Opettajan koulutuksessa jatkuvan oppimisen osana sitä tämä täydennyskoulutustoiminta, mikä on tärkeää. Aikamoisia määriä opettajia on ympäri Suomea osallistunut opetushallituksen järjestämien tai rahoittamien teidän järjestämien täydennyskoulutusten ohjelmiin. Ja sitten houkuttelevuus siellä peruskoulutuksessa, tietysti siellä varhaiskasvatuksen puolella. Kelpoisten opettajien, rehtoreiden, johtajien saatavuus pitkällä ja lyhyellä aikavälillä. Tämmöisiä haasteita, ja sitten katsotaan, miten nämä niin kuin kääntyy tavoitteen asetteluksi. Tässä isossa ryhmässä, missä siis on niin kuin noin 100 henkilöä, kattaa hyvin eri opettajan koulutukset ja täydennyskoulutuksen sidosryhmät. Tunnistettiin tavoitteita 3 alueella. Ja se on oikeastaan semmoinen tapa vaan niin kuin ryhmitellä, että on tämän tapaisia tavoitteita, tällaisia ja tuommoisia 3 alueella tavoitteita. Se on niin kuin kansainvälisestikin aika tyypillistä, että on eri alueille näitä tavoitteen asetteluja. Tämä ensimmäinen on tämmöinen niin kuin perusosaaminen. Ehkä siinä niin kuin eniten painottuu sitten se opettajan peruskoulutus, mutta nämä ei ole niin kuin sille, että joku tietty on peruskoulutukselle, joku tietty on täydennyskoulutukselle tai jatkuvalle oppimiselle, vaan tämä kokonaisuus on se, mikä koskee kaikkia opettajan koulutusta järjestäviä tahoja. Oman alan hallitseminen, siis tietenkin aineenopettajat ja ammatilliset opettajat, se on tärkeää, mutta toki niin kuin siellä perusopetuksessa, alaluokilla ja varhaiskasvatuksessa tämä sielläkin on oma ala ja sen osaaminen. Pedagogiikka, didaktiikka, siinä on mukana niin kuin opetuksen suunnittelua ja opetusmenetelmiä ja arviointimenetelmiä. Että ne samojen taakse kätkeytyy tietysti aika paljon asioita, että opettajat ja erityisopettajan kouluttajat tietää, niin kuin, mitä siellä sitten on mukana. Opetussuunnitelman osaaminen on tärkeää. Oppijat. Tämä oppija-sana on siellä strategiassa tai tässä kansallisessa tavoitteessa käytetty käsite, koska niin kuin aina pitäisi sitten toistaa lapset, nuoret tai lapset, oppilaat, opiskelijat, eli sitten lyhyesti oppijat. Arvokulttuuri, tunne, vuorovaikutus, yhteistyöosaaminen, tätä esimerkiksi OECD, Euroopan unioni, on nostanut tärkeäksi tämmöiseksi niin kuin laaja-alaisen osaamisen tavoitteeksi. Kriittinen ajattelu, tutkimus, se on ollut aina suomalaisessa opettajan koulutuksessa, tämmöinen tutkimusperustaisuus. Koulutus perustuu tutkimukseen ja koulutuksessa olevat opiskelijat oppii myös tekemään tutkimusta ja sitten oppii tämmöistä kriittistä ajattelua. Kestävyysosaaminen tämmöisenä niin kuin ihan omana mainintana on tärkeä tällä hetkellä yhteiskunnassa. Ja sitten oppimisympäristöt ja niihin liittyvä pedagogiikka, se digiosaaminen, jossa nyt sanottu erityisesti, mutta se tietysti liittyy tuohon
että näiden sanojen takana on paljon niin kuin piilossa, mutta tällaista on se perusosaaminen. Sitten tämmöinen, mitä oikeastaan ei löydy muiden maiden tavoitteenasettelusta tai standardeista, ehkä Hollannissa on noussut tämä tämmöinen uutta luova asiantuntijuus, toimijuus, transformative agency, eli semmoinen niin kuin kyky sopeutua uusiin yllättäviin tilanteisiin, kyky niin kuin ottaa huomioon muuttuvat olosuhteet, kyky miettiä, miten hoidan inklusiivista opetusta nyt tänä vuonna tässä ryhmässä, mihin tuli uusia oppilaita, miten laajalaista osaamista tuen, tämän tapaiset asiat. Ei nyt mitään niin kuin myytäviä innovaatioita, vaan semmoisia, niin kuin millä ratkaistaan ongelmia sen vaikka kunnan, koulun ja luokan tasolla tai opetuksen järjestäjän tasolla aluksi. Opetussuunnan kehittäminen, oppimisympäristön kehittäminen, yhteisöosaaminen niin kuin myös globaalilla kontekstissa. Kolmas alue on tämmöinen, niin kuin, se peruskoulutus ei missään nimessä voi taata sitä osaamista läpi opettajan uran, vaan kaikilla meillä, jotka toimii kasvatuskoulutusalalla, täytyy olla niin kuin halu, kyky oman osaamisen jatkuvaan päivittämiseen. Toki niin kuin tuettuna yhdessä tekemällä verkostoissa. Tuossa oli hieno lista, että mitkä on ollut tärkeitä koulutuksen osallistuville opettajille, niin tämä verkostoutuminen ja yhdessä tekeminen, tämän tapaiset asiat. Sitten täytyy olla niin kuin halu ja kyky niin kuin tukeutua arviointeihin. Sitä niin kuin taas mainostaa Karvin arviointia, että niin kuin tuo tietoa tämmöisellä niin kuin otantaa perustuvalla menetelmällä, että tällä tavalla nyt asiat on keskimäärin, mitä pitäisi tehdä. Tämä on sillä tavalla tärkeä Suomen kontekstissa, kun meillä ei ole tarkastajia, että tulee katsomaan. Eikä ne tarkastajat huomaisi tietenkään, että se koulun konteksti on heille outo ja tavat toimia outo, että hän katsoo vain sitä pintaa. Eli opettajat, jotka toimii siellä koulussa, niin he tuntee sen ja osaa käyttää sitten näitä arviointeja. Siellä paikallisia arviointeja ja kansallisia arviointeja. Johtamisosaaminen, sellainen vähän niin kuin slogan, että johtamisosaaminen kuuluu kaikille. Sillä tavalla nyt ajattelee ne ihmiset, jotka niin kuin johtajia kouluttaa ja meillä on peruskoulutusta Helsingissä, Jyväskylässä ja Tampereella ja se on niin kuin laajenemassa. Eli tämmöisiä tavoitteita meillä on nyt opettajan koulutukselle Suomessa tällä hetkellä ja nämä kattaa siis valinnoista sinne jatkuvaan oppimiseen, täydennyskoulutukseen. Jos tämä vertaa jonkun muun maan tilanteeseen, vaikka Australiaan, siellä on tavoitteen asettelua kolmella alueella myös, mutta ne on aika erilaisia, tämmöinen niin kuin oppijat, minkälaisia ne on ja mitä pitäisi oppia ja kuinka se opetetaan. Sitten heillä on toisena alueena ammatilliset käytänteet. Näissä maissa, missä on päättökokeita ja tiukkaa tarkastustoimintaa, niin puhutaan effective teaching ja effective teach, eli tehokasta opetusta tavoitellaan. Tehokas opetus tarkoittaa sitä, että tämmöisissä standardoiduissa päättökokeissa tulee hyviä tuloksia. Turvallinen oppimisympäristö ja sitten tietysti ammatillinen oppiminen myös siellä on tärkeää. Jos tätä vertaa, Britanniassa on hyvin samantapainen ja tämmöisissä maissa, missä on testaamista ja kontrollia, niin tämä vertaa tähän Suomen tavoitteen asetteluun, niin nämä punaiset on sellaisia, mitä sieltä puuttuu Britanniasta ja Australiasta. Tämmöinen tutkimusosaaminen ei ole kauhean kovassa huudossa. Eikä myöskään tämmöinen uutta luova osaaminen, koska niin kuin ne standardit ohjailee ja testit ohjailee sitä systeemiä. Johtamisosaaminen ei välttämättä kuulu kaikille opettajille, että vaikka Yhdysvalloissa on monessa osavaltiossa johtaja-opettajat, jotka tekee sitten niille opettajille valmiita asioita, mitä ne vie luokkaan. Verrataan tätä Suomen tavoitteen asettelua Ruotsiin ja Norjaan, missä myöskin tehtiin samaan aikaan uudet tavoitteen asettelut. Menemättä näihin yksityiskohtiin, niin mä vaan kontrastoin sitä tähän Suomen tavoitteen asetteluun.
Muuten ne on hyvin samanlaisia, tämmöinen perusosaaminen ja oman osaamisen kehittäminen. Mutta siis johtaminen osaaminen, sen niin kuin kuuluminen kaikille, niin se ei sillä tavalla näy siellä. Eikä tämmöinen uutta luova asiantuntijuus, mutta muuten hyvinkin lähellä. Et uusina asioina Norjassa ja Ruotsissa tuli tämä tämmöinen niin kuin kriittinen ja ajatteleva tutkimusosaaminen, että perusopetuksen opettajien koulutuksen vieminen maisteritasolla. Tässä mä nyt esittelin nämä tavoitteenasettelut, kansalliset. Rooli on vähän samanlainen kuin opetuksen perusteet, että tästä sitten paikallisella tasolla yliopistoissa ja korkeakoulussa ja täydennyskoulutusta antavissa yksiköissä, järjestävissä yksiköissä niin kuin tehdään tulkintoja ja muokataan siihen tilanteeseen, missä milloinkin ollaan, niin mielekkäällä tavalla tätä tavoitteenasettelua. No, tässä ohjelmassa tulee myöskin tämmöisiä kehittämistehtäviä, eli tämmöinen opiskelijavalintoihin liittyy, miten saadaan valittua parhaat ja sitten niin kuin pidettyä ne opettajat, jotka valitaan niin siellä tehtävissä. Että sitten on tämä osaaminen ja jatkuva oppiminen, tämä koskee teitä. Peruskoulutus ja korkeakoulut ottaa huomioon tietynlaisia asioita, niin kuin tämä monialaisuuden ja teoreettiset näkökulmat, käytännölliset näkökulmat, tutkimusperustaisuuden ja kontekstin, joissa opettajat toimii. Ja myöskin semmoinen ajatus, että opettajan tulee olla helpompi vaihtaa tehtävää ja hankkia lisäkoulutusta ja pätevöityä muihin, vaikka niin kuin opinto-ohjaajaksi helpommin. Ja sitten erityisesti teitä koskevaa, että täydennyskoulutus sekä muuta jatkuvan oppimisen tarjontaa järjestävät organisaatiot kehittävät opettajien perehdyttämiskoulutusta ja jatkuvan oppimisen malleja tutkimusperustaisesti. Tätä haluttaisiin korostaa siellä täydennyskoulutuksessa myös. Yhteistyö. Nyt kun edellisen hallituksen aikana rahoitettiin paljon tämmöisiä kehittämishankkeita, niin silloin oli olennaista, että korkeakoulut teki yhteistyötä opetuksen järjestäjien kanssa ja täydennyskoulutuksen järjestävien tahojen kanssa. Ja tämmöinen niin kuin toinen toiselta oppiminen opettajan kouluttajien keskuudessa myös tärkeää. Ja sitten neljäs tämmöinen kehittämiskohde on johtamiskoulutus. Ensinnäkin se, että se kuuluu kaikille. Kaikki opettajat osallistuu enemmän tai vähemmän johtamistiimien toimintaan, kehittämistoimintaan ja tukee toinen toisia asioissa, tämän tapan ajattelu siellä on. Ja sitten on, että vähän systematisoida Suomessa sitä, että olisi tämmöinen niin kuin konsensuksessa etittäisi semmoisia tavoitteen asettelua paremmin siihen johtamiskoulutukseen, esimerkiksi johtamiskoulutuksen niin kuin järjestämisen muotoja yhteistyössä niin kuin yliopistojen ja korkeakoulujen ja täydennyskoulutusta tarjoavien tahojen kanssa. Ja tämän rinnalla menee sitten tuolla opetus- ja kulttuuriministeriön johtamisfoorumi, josta varmaan tästä osa kuuluu siihen foorumiin. Tässä oli niin kuin lyhyesti tätä kansallista tavoitteen asettelua ja vähän tämmöistä reflektointia, että mikä siinä on niin kuin oma leimasta Suomelle ja miten se eroaa muiden maiden tavoitteen asettelusta. Ja silloin ehkä paremmin muistaa, että mikä meillä on olennaista ja mitä me halutaan edistää. Että mistä ei varmaan kukaan halua semmoista tiukkaa kontrollia ja testaamista, mutta tarvitaan hyvää laatua koulutukseen, tarvitaan kyllä kansallisia niin kuin seurantoja ja arviointeja. Ja näin, ja Harri varmaan jatkaa, sitten vasta keskustellaan, kun nämä molemmat aloitukset on pidetty. Kiitos. Kiitos. Kiitos Jari, ja siellä onkin chatissa jo yksi kysymys sinulle, mutta voidaan sitten tuossa keskusteluosuudessa jatkaa, siitä voit toki vastata sinne chattiinkin. Joo. Mutta Harri, otetaanko kansallisen koulutuksen arviointikeskuksen arvioinnista vähän tämmöisiä kehittämistarpeita ja johtopäätöksiä, mitä teidän arvioinneista on noussut esille? Joo, kiitoksia ja hyvää aamupäivää kaikille. Ja todella kiitos, että tänäkin vuonna tämä on jo traditio, tämä on toista kertaa, kun Karvin arviointitietoa tuodaan tähän tilaisuuteen. Ja me ollaan kovin tyytyväisiä, että tämmöinen mahdollisuus meille tarjoutuu. Tuosta Jarin puheenvuorosta on hyvä jatkaa
Jari hienosti mainitsikin monta kertaa tuossa Karvin arvioinnit, ja Karvi on myöskin arvioinut tätä opettajankoulutusfoorumin toimintaa, ja raportti löytyy sillä nimellä kuin maailman parhaiksi opettajiksi. Professori emerita Hannele Niemi oli sen arviointiryhmän puheenjohtaja, ja Karvi toimi siinä sitten, toi siihen sitä arviointiasiantuntemusta, ja meitä oli sitten projektipäällikkö ja asiantuntijoita sitä arviointia toteuttamassa. Tämä on tyypillinen tapa toteuttaa arviointeja, eli meillä aina arviointeihin osallistuu asiantuntijaryhmä, jossa on laaja-alainen asiantuntemus siitä arvioitavasta alueesta, ja tällaisella kehittävän arvioinnin periaatteella, juuri niin kuin Jarikin tuossa viittasi, että meillä kun perustuu tämmöiseen luottamukseen ja ei ole näitä koulutarkastuksia ja muita myöskin karmia arvioinnit ovat, näiden perusteella ei seuraa mitään sanktioita eikä taloudellisia asioita, vaan pyrkimyksenä on löytää niitä kehittämiskohteita ja sitten toisaalta hyviä käytäntöjä jakaa. Ja Karvi on tosiaan organisaatio, kansallinen arviointiorganisaatio, joka arvioi koulutusta ihan tuolta varhaiskasvatuksesta korkeakoulutukseen asti. Koko tämän oppijan polku, käytetään tätä oppijatermiä nyt tässäkin yhteydessä. Ja tämä on meidän nyt uudistettu strategiakuvamme. Viime vuonna meillä oli samaan sisältöinen strategia, mutta siellä oli vielä taustana postitalo, jossa me toimimme tuolla Helsingissä tämän vuoden kevääseen asti, ja nyt ollaan siirrytty sitten samoihin tiloihin tuonne Hakaniemen rantaan opetushallituksen kanssa. Mutta tässä on meidän strategiamme, ja se, että me tuotamme koulutuksesta paitsi tietoa, me tuotamme ymmärrystä, me tuotamme osaamista, jotka lisää luottamusta ja johtaa viisaisiin ratkaisuihin eri tasoilla, ihan päätöksenteko ja poliittisen tason ylimmältä tasolta sitten paikalliset tasolle asti. Siinä sitä meillä haastetta riittääkin, että miten me tätä tietoa sitten voidaan tuottaa ja niin kuin saada käyttöön eri tasoilla. Ja sen takia tämmöinenkin tilaisuus on todella tärkeä, että voidaan kertoa täällä. Arviointitoiminnan painopisteet on tuossa. Me teemme oppimistulosten arviointeja, jotka tuottaa tietoa erityisesti tuonne yhteen painopisteeseen oppimisen ja osaamisen kehittämiseen, mutta sinne tuottaa myös monet muut hankkeet. Ja sitten meillä on vaikka yhdenvertaisuuden edistäminen painopisteenä. Meillä on juuri tänä syksynä tai tuossa ei monta viikkoa sitten, niin julkaistiin tähän painopisteeseen tämmöinen tiivistelmäjulkaisu, koontijulkaisu, jossa tarkasteltiin sitä, miten yhdenvertaisuus ja sen edistäminen toteutuu sitten Karvin eri arviointitietojen perusteella. Koulutusjärjestelmän toimivuuden lisääminen ja jatkuvan kehittämisen tukeminen. Jatkuvan kehittämisen tukemisessa meillä on erityisesti nämä laadun arvioinnit ja auditoinnit, joihin Jarikin viittasi, korkeakoulujen auditoinnit, mutta arvioimme myös kyllä ihan varhaiskasvatuksesta korkeakoulutukseen asti sitä laatua, ja taas siinäkin tällaisella kehittävän arvioinnin menetelmillä ja periaatteilla. Ja tosiaan näitä, kun tarkastelin nyt näitä opetustoimen ja varhaiskasvatuksen henkilöstökoulutuksen painopisteitä, ja mitä niin kuin Karvin arvioinneista voisi löytyä sitten näihin painopisteisiin, niin teille sanoisin, että noita kun mietitte sitten näitä sisältöjä, niin tämän diaesityksen saatte jälkeenpäin. Täällä on hyperlinkit näiden otsikoiden alla, että mitkä Karvin arvioinnit esimerkiksi, ei tämä ole täydellinen ollenkaan tämä luettelo välttämättä, mutta mistä löytyisi sitten tietoa näihin eri painopisteisiin, niin meillä yleensä ei ole pelkkä raportti, vaan arviointihankkeissa on sitten omat sivustonsa, jossa löytyy monenlaista materiaalia, että on niin kuin sillä tavalla, siellä on myöskin ihan niin kuin opettajan koulutukseen liittyviä hyödynnettäviä materiaaleja,
PowerPoint-esityksiä ja muuta, joita saa sitten ihan vapaasti hyödyntää ja käyttää ja linkittää myöskin sitten näissä koulutuksissa. Toivommekin, että tätä niin kuin hyvin paljon levitettäisiin ja käytettäisiin tätä meidän tietoa. Enkä todellakaan käy näitä nyt sitten läpi, vaan että näette tässä, että mitä meillä näihin painopisteisiin oppivelvollisuuden laajentamiseen, jatkuvan oppimisen, osaamisen tunnistamiseen ja tunnustamiseen, tasa-arvoa yhdenvertaisuuden edistämiseen, joka on lukien tämän digitalisaation tasa-arvon lisääminen. Siellä on, no tähänkin tekisi mieli heti ruveta puhumaan näistä pidempäänkin, mutta kun asioita on aika paljon, mistä meillä on tarkoitutietoa, niin minä vain nyt näytän näitä teille. Oppilaan ja opinto-ohjauksen kehittämisestä ollaan, meitä löytyy arviointia ja myöskin oppilaan ja opiskelijan arviointiin liittymään osaamisen vahvistamisesta, arviointiosaamisen laadunhallinnan vahvistamisesta. Meillähän Jari viittasi noihin oppimistulosten arviointeihin, tuossa olette julkisuudesta nähneet ja lukeneet, että nyt kun ollaan julkistettu matematiikan oppimistulosten arvioinnit tuoreet viime keväältä, niin on huomattavaa laskua. Myöskin viime keväällä oli toteutettu englannin oppimistulosten arviointi ja myöskin sitten finskan, jossa kaikissa näkyy se sama trendi. Ja yksi asia, mikä meidän arvioinnissa tullut esille, että ne arvosanat, joita opettaja antaa ja sitten taas, joka niin kuin meidän arviointien perusteella olisi se niin oikeampi arvosana, että saattaa samalla, tai sanotaan niin, että samalla osaamisella voi saada jopa 2 tai 3 arvosanan, voi olla jopa 2-3 arvosanan ero, ja se on todella paljon, kun ajatellaan tätä koulutuksesta tasa-arvoa ja perusopetuksen päättövaiheen arviointia, kun sillä sitten lähdetään kuitenkin sinne jatko-opintoihin, niin ja tästä myöskin on meillä sitten materiaaleja tuolla, ja meidän henkilökunta on myöskin sitten toiminut kouluttajana siinä niin tässä oppimisen ja osaamisen arvioinnissa nimenomaan tästä tästä kriteeripohjaisesta arvioinnista. Osallisuuden, hyvinvoinnin ja turvallisuuden edistäminen, kiusaamisen ehkäisy oppimisyhteisöissä. Meillä on käynnissä sitouttava kouluyhteistyöhanke, eli tuo ei vie vielä tuloksiin, mutta koko hankkeen aikana niitä tuloksia syntyy, että tuollakin hankesivustolla kannattaa vierailla. Ja samoin kuin meillä on käynnissä kiusaamista ehkäiseviä, hyvinvointia ja työrauhaa parantavia menetelmiä arviointia. Ja tuo työrauha ja turvallinen oppimisympäristö koulussa ja oppilaitoksen arviointi onkin valmistunut, siitä löytyy raportti. Ja tähän oppimisen tukeen ja yksilöllisten oppimispolkujen uudistamiseen löytyy useammastakin arvioinnista tietoa ja kehittämissuosituksia. Tuossa on mainittu 2 semmoista lähdettä, jossa sitten löytyy lisää viitteitä muihin arviointiin ja muihin tutkimuksiin. Eli arvioinnit ovat myöskin, emme suinkaan perusta kaikkea sitä tietoa ja tuloksia omaan arviointitietoomme, vaan käytämme sitten muiden tiedon tuottajien ja tutkimuksen tuottamaa tietoa siinä rinnalla. Ja se on hyvin tärkeä osa tutkimustiedon hyödyntäminen. Ja arviointi on sitten semmoista kuin synteesiä ja semmoista, että sitten arvioinnissa on se erityisesti se kysymys, no mitä pitäisi tehdä, ettei vain kerrota tuloksia, vaan myöskin meitä odotetaan tai, ja me haluammekin tietysti olla vaikuttamassa siihen, että myöskin niitä ratkaisuja sitten löydetään. Kestävän elämäntavan vahvistamisesta on myöskin löytyy laitoin tuohon meidän erään lausuntomme linkin siihen, siitä löytyy kaikkein parhaiten tiivistetysti tätä, samoin kuin kestävän kehityksen
arvioinnista, joka kohdistuu tuohon ammatillisiin perustutkintoihin, mutta siellä on paljon myöskin hyödynnettävää muissa. Ja sitten tuo johtamisosaaminen ja yhteisen kehittämisen vahvistuminen, niin se näkeekin tuossa, että on hyvin paljon arviointeja ja on semmoinen myöskin tällainen painopiste meidänkin arviointitoiminnassa. Edelleen kielellisen ja kulttuurisen osaamisen vahvistamisesta löytyy hyvin hyödyllistä tietoa. Ja nyt sitten mennäänkin jo sitten tämmöisiin yleisimpiin. Tuossa oli noin, tarkastelin näitä painopisteitä, mitä tähän on teillä tässä hakuhaussa ilmoitettu, mikä on määritelty. Sitten opettajankoulutusfoorumin arvioinnista oikeastaan nousee nämä suositukset nousee siitä, että jatkuvasti pitäisi vielä korostaa sitä, että tämän koulutuksen tai opetuksen järjestäjien tulee laatia nämä linjaukset opettajien koko uraan aikaisen osaamisen kehittämiseksi ja kaikille opettajille kehittymissuunnitelmat. Ja tämä ei suinkaan ole vielä toteutunut kaikilta osin, eli kaikessa tässä niin myöskin täydennyskoulutuksen keinoin voidaan tukea järjestäjiä tässä työssä. Ja kaiken kaikkiaan tuo opettajien koko uran aikaisen osaamisen kehittäminen. Ja varmaan nyt sitten täydennyskoulutuksen puolella, niin nyt nämä erilaiset virtuaaliset oppimisympäristöt myöskin opettajien täydennyskoulutukseen tuo uusia mahdollisuuksia, että nuo tilastoja pylväät voisi tuosta lähteä toiseen suuntaankin nousemaan. Karvin tilaisuuksissa olemme huomanneet, että iloksemme, että meillä osallistuu paljon enemmän osanottajia tulee näihin meidän webinaareihin ja erilaisiin tilaisuuksiin, missä me käsittelemme tätä meidän tuottamaa tietoa ja mietimme niitä kehittämistä. Miten tästä eteenpäin, niin osanottajamäärät on kasvanut koko ajan ja väkeä osallistuu ympäri Suomea, mikä ei ollut aikaisemmin mahdollista, että me ollaan tästä oltu todella iloisia, että vaikuttaa siltä, että me myöskin sitä, tai se parantaa meidän arviointitiedon käytettävyyttä ja vaikuttavuutta myöskin sitten. Edelleen näitä suosituksia, mitä meidän arvioinnista löytyy ja nousee. Digitaitoihin ja pedagogiikkaan liittyen on tuossa. Ja pedagogiikan ja kestävän elämäntavan edistämisen suosituksia. Noista tosiaan noista aiemmin mainitsemista niin raporteista sitten löytyy lisää niin kuin tietoa näiden suositusten ympärille. Ja enkä tässä nyt sitten ajan puutteen vuoksi käy näitä läpi, vaan minä näytän nämä tällä tavalla vähän niin kuin mainoksina teille, ja te pääsitte sitten näitä halutessanne ja toivon mukaan niin tutustumaan tarkemmin sitten myöhemmin. Varhaiskasvatuksessa arviointiosaamisella tarkoitetaan ei tietenkään niin kuin lapsen arviointia, vaan sitä itsearviointia, sitä toiminnan arviointia, ja siitä meillä on monia hankkeita nyt menossa, ja varhaiskasvatus on muutenkin sillä tavalla semmoisena isona painopisteenä. Siellä ollaan valmistelemassa uutta kansallista tämmöistä arviointialustaa, ja varhaiskasvatuksen arviointijärjestelmää, joka on saanut nimen VALSSI. Ja juuri se palvelee sitten sitä
että löydetään niitä kehittämiskohteet ja vahvuutta, että tunnistetaan ne ja sitä sitten voidaan hyödyntää myöskin täydennyskoulutuksen tarpeissa koulutuksella niihin, useimmiten vastataankin sitten niihin tarpeisiin. Edelleen täällä yleissivistävän koulutuksen puolella, ja mä vois mennä kyllä sitten tietysti yli koulutusasterajojenkin monet näistä, mutta nämä nyt on nousee meidän täältä yleissivistävän koulutuksen arvioinnista, pedagoginen johtaminen, arviointi ja ohjaus. Ohjauksen nuo, nimenomaan nuo erilaiset menetelmät, vuorovaikutteiset menetelmät siinä, ja tietenkin teknologia ja digitalisaatio. Ja kiusaamisen ehkäiseminen, tärkeä teema, ja on olemassa siellä vaikka tuo sitouttavan kouluyhteistyöhankkeessa hyvää materiaalia siihen. Ja sitten tämä tasa-arvo, yhdenvertaisuus ja osallisuus. Eli on nimenomaan kysymys myös siitä, että tunnistetaan ne, ja tulee tätä sukupuolitietoista toimintaa. Tunnistetaan ne vain sukupuolten väliset, myöskin sisäiset erot ja edistetään sitä tasa-arvoa. Ja siihen on tietenkin myöskin johtamisosaaminen ja koulun toimintaan kulttuurinen kehittäminen on hyvin keskeistä. Ammatillisessa koulutuksessa voisi sanoa, että tuo työpaikkaohjaajien koulutus, niin se on ihan niin kuin keskeinen kysymys kaikkien nousee ykköseksi, ja sitten toinen on opetushenkilöstön osaaminen maahanmuuttajaopetuksessa, siihen liittyvät kysymykset, että digitalisaatio kaikilla alueilla. Myöskin sitten tuo osaamisen arviointi ammatillisessa koulutuksessakin ja erilaisen niin kuin oppimisvaikeuksien tunnistaminen ja niihin liittyvien opetusmenetelmien kehittäminen. Se on kentältä nousuva hyvin vahva tarve. Ja sitten täälläkin tämä kestävä kehitys. Niihin liittyvät teemat. Vapaassa sivistystyössä tulee myöskin tämä ohjausosaaminen ja siinä erityisesti maahanmuuttajakoulutukset. Ja tämä oli tämmöinen hyvin nopea läpijuoksu tässä, ja kun saatte tämän diaesityksen, niin siellä tosiaan löytyy näitä hyperlinkkejä sitten eri lähteisiin ja materiaaleihin. Meillä on esimerkiksi tuohon siellä oli semmoinen linkki kuin oppimisenarviointi.fi, tulee semmoinen sivusto, missä on koottu sitten taas erilaisia materiaaleja, esityksiä siitä, jota voi varmaan ihan suoraan käyttää kyllä opettajien täydennyskoulutuksessa. Käykäähän tutustumassa. Kiitoksia. Hyvä. Kiitos, Harri. Ja nyt sitten, jos joku haluaa kysyä suoraan, nostaa vaikka kättä ylös, niin tässä voisi Harrilta ja Jarilta kysyä, mutta mä ehkä tuohon Hannan kommenttiin vielä, Jari, sinne vastasikin siihen, niin lisäisin myös se, että tämmöinen osaamisen kehittäminen meidän niin kuin kasvatus- ja koulutusalan organisaatiossa ei ole pelkästään sen yksilön vastuulla, vaan se on myös sen niin kuin koko yhteisön ja johtajan vastuulla. Ja siihen niin kuin varmaan Harrikin ja Jarikin jo vähän viittasi, että silloin tarvitsisi niin kuin miettiä myös siellä yhteisössä, että minkälaista osaamista me tarvitaan tähän meidän koko kouluyhteisöön tai varhaiskasvatusyhteisöön, missä me ollaan. Ja siitä pitäisi muodostua sitten se sellainen niin kuin kokonaisnäkemys siitä osaamisen kehittämisen johtamisesta myöskin. Voiko Jari tai Harri vielä kommentoida tämän? Ei, hyvin sanottu, Pia. Sä sanoit sen minun mielestäni todella hyvin. Juuri näin. Siellä tavoitteen asettelusta tai siinä vähän selittävässä tekstissä tuodaan esille just tämä niin kuin opetuksen järjestäjän tai koulutuksen järjestäjän ja koulun tavoitteen asettelun linjakkuus niiden opettajien
kehittymissuunnitelmien kanssa, siis tämmöinen linjakkuus. Eli ilman muuta pitää olla kokonaisvaltainen kuva siellä paikallisella tasolla, koska siellä se on se vastuu ja valta. Ja sitten niin kuin ne opettajien henkilökohtaiset kehittymissuunnitelmat, niin niitä tarvitaan ja niitä pitää olla linjakkaita niiden yleisen tavoitteen asettelun kanssa. Ja sitten se yhteistyö toki, mitä Harrikin toi tuossa. Ja se johtaminen on sellainen asia, mikä Harrikin kalvoissa oli, se niin kuin pedagoginen johtaminen. Ja silloin tietysti fokusoidutaan siihen oppijaan, että miten, millä tavalla hänen niin kuin oppimista ja hyvinvointia ja innostumista voidaan varhalla mahdollisella tavalla tukea, ottaen huomioon oppijan erilaisuus. Ja tämähän on myös osa semmoista tiedolla johtamista, eli nyt te saitte tämmöisen tietopläjäyksen, että mitä kansallisella tasolla, minkälaista kerättyä tietoa osaamisen kehittämisestä tai kehittymisestä on tuotettu, niin miten tätä te tavallaan voitte omissa koulutuksissa myös viedä eteenpäin, että tämä on tärkeää. Mutta siellä oli Ilarilla käsi ylhäällä, ole hyvä Ilar. Ja Kähkösen Matti voisi laittaa kameran kiinni, näkyy auton. Kiitos. Joo, kiitoksia hyvistä alustuksista. Ehkä tämmöisenä pienenä kommenttina, monet on tietoisia, että tämä toimintaympäristö on muuttunut radikaalisti monilla paikkakunnilla. Ja Espoossa esimerkiksi se tilanne, että tänä syksynä niin 27% ekaluokkalaisista niin puhuu äidinkielenä muuta kuin suomea ja ruotsia. Niin opettaja saattaa olla tilanteessa, että yhteinen kieli kerta kaikkiaan puuttuu siis oppilaan ja opettajan välillä, ja sitten saattaa olla vielä useammasta eri kieliryhmästäkin siellä luokassa oppilaita. Ja tähän kun lisätään sitten inkluusio tuomat niin kuin lisävelvoitteet opettajalle, niin mä itse olen käynyt katsomassa tämmöistä opetustilannetta, niin mulla ei oikeastaan ole muuta sanoja, että se pitää itse näkeä ja kokea, että minkälainen se opettajan luokkatilanne on, että se on täysin erilainen. Mullakin on 30 vuotta on kasvattajana ollut, niin en ole ikinä nähnyt semmoista tilannetta, missä nykyajan opettajat niin kuin joutuu työskentelemään, ja oikeastaan semmoisia seminaarejakaan ei pysty oikein hyvin järjestämään, missä sen voisi kuvata, mutta että ihan 15 minuuttia tämmöisessä luokassa, niin se auttaa ymmärtämään, että minkälainen, no joku voisi sanoa sirkus, mutta mä nyt sanon kuitenkin, että opetusluokka, se tilanne on, että Kaikki tunnustus opettajille, jotka tekevät tosi hienoa työtä vaativissa olosuhteissa. Ja mulla on käynyt tämä arviointi ja tähän liittyvät asiat mielessä, että sellaiset mittarit, millä aikaisemmin on mitattu ja miten on tehty, niin nyt kun tämä toimintaympäristö on todella radikaalisti erilainen, niin sitä on varmaan hyvä miettiä, että mikä sitten tukee sitä opettajaa niin kuin eniten ja sitten mulla on kyllä käynyt mielessä, että mikä sitten on perheiden vastuu, mikä on oppilaiden ja oppijoiden vastuu tässä tilanteessa. Et kyllä se opettaja on aikamoisessa tilanteessa tämmöisessä luokassa. Mutta tämä oli ehkä mun tämmöinen ajatus, ja vielä kerran kiitos hyvistä alustuksista. Mutta ehkä voisi olla tämmöisiä pieniä retkiä tämmöisiin kouluihin, missä tämä tilanne on tämmöinen, niin se on hyvin valaisevaa, että mikä se käytännön olosuhde siellä on. Mutta kiitos tästä. Tämä oli oikeastaan mun tämmöinen kommentti. Kiitos Ilari. Tosi hyvä kommentti ja ihan sieltä käytännön tasolta. Ja haluaako Jari kommentoida tähän opettajan koulutuksen näkökulmasta? Mielellään siis tässä foorumissa, niin kuin mä tuossa toin esille, niin on sidosryhmien edustajia, vanhempainliitosta ja tämmöisistä keskeisistä toimijoista, jotka niin kuin on sen koulutuksen niin kuin äärellä, OAJ, Kuntaliitto, Sivistat ja muut. Ja niin kuin sitä kauttahan on niin kuin näille korkeakoulujen mukaan lukien itseni niin edustajille tullut niin kuin monella tavalla niin kuin tämä koulun arki entistä enemmän tutuksi. Että kyllähän se on selvää, että siellä yliopistoissa ja ammattikorkeakouluissa vähän niin kuin etäännytään helposti siitä arjesta. Ja silloin kun me tehtiin näitä 2018 ja 2020 näitä julistuksia niin kuin näiden kehittämisrahojen hakemisesta,
niin siellä oli yhtenä niin kuin edellytyksenä, että hyvän hakemuksen niin kuin tunnusmerkkeihin kuuluu se, että siinä on koulutuksen järjestäjät mukana tai opetuksen järjestäjät riippuen, niin koska tässä on, se on niin aina vaikea löytää oikeita termiä, kun tässä nyt puhutaan varhaiskasvatuksen ammatillisia ja kaikkea sitä väliltä. Niin se osoittautui tavattoman hyväksi niin kuin asiaksi, tämä kielitietoisuuden entistä voimallisempi mukaan tuleminen näihin hankkeisiin oppimisen tuen eri muodot. Tämä niin kuin askel, mikä otettiin silloin tähän korkeakoulujen ja opetuksen koulutuksen järjestäjien yhteistyöhön, niin osoittautui todella, todella hyväksi. Ja kyllä se kielitietoisuus niin kuin mainitaan siellä meidän tavoitteen asettelussa, mutta tuossa äsken, niin kun se oli tiivistettyä, niin se ei tietysti siinä nyt näkynyt, että se, mutta on tärkeä asia, että ja toi puheenvuoro niin tuntuu kyllä tutulta itselle nyt tässä viimeisen 8 vuoden aikana olen kohdannut tämän saman asian ja sen äärellä ollut ja etsitty ratkaisuja. Hyvä puheenvuoro. Hyvä. Haluaako Harri kommentoida? Joo, oli todella hyvä puheenvuoro ja myöskin voi sanoa, että karvilaiset on myöskin, me olemme myöskin niin kuin jalkautuneet, että tässä niin esimerkiksi tuossa OPS-arvioinnissa teimme hyvin paljon niin kuin yhteistyötä sitten ihan sitten jo koulutasolla tätä sitä arkea, mikä siellä on, ollaan nähty ja niitä haasteita kyllä juuri, mitä tässä äskeisessä puheenvuorossa tuli, niin ollaan kyllä todettu. Myöskin on tullut arviointialoitteita seuraavalle arviointisuunnitelman kaudelle nimenomaan pääkaupunkiseudulta tähän liittyen, että tämä teema tulee olemaan meilläkin vahvasti vielä jatkossa esillä. Mä laitoin nyt tuon linkin, kun mä sanoin äsken oppimisenarviointi.fi, oppimisenarviointi.karvi.fi pitäisi olla se, joka toimii, mutta tuota löytyy se tieto, mitä äsken tuolla kysyttiin. Kiitos. Siellä Hanna vielä vastasikin tuohon Jarin vastaukseen, mutta kaiken kaikkiaan niin joo, se tilanne, mikä yhteiskunnassa nyt on ja varmaan semmoista vähän niin kuin pedagogista murrostakin on tässä opettajien työssä tapahtumassa, eli kaikki vaikuttaa kaikkeen ja tietysti sitten ne erilaiset tilanteet luokissa ryhmien välillä tai sitten alueelliset eroavaisuudet on aika isoja nykyään, että tämmöinen eriarvoistumiskehitys on yksi iso asia, josta niin kuin nyt paljon myös keskustellaan ja mietitään, että miten me pystyttäisiin taklaamaan sitten sitä eriarvoistumista. Hyvinvointi on toinen iso teema, joka nousee nyt vahvasti esiin. Mutta täällä ei näe nyt enempää kysymyksiä eikä nouse käsiä. Niin kiitetään Harria ja Jaria hyvistä alustuksista ja me jaetaan tätä tietoa sitten tai nämä alustukset teille, niin voitte hyödyntää sitten niitä teidän omissa koulutuksissa tai sitten jos haette tätä valtionavustusta. Kiitos Jari ja Harri. Joo, kiitos, hei. Joo, kiitos. Hei. Sitten jatketaan eteenpäin ja mennään seuraavaan teemaan, eli hakemuksen laadinta ja talous. Ja Teijolle annan puheenvuoro. Ole hyvä, Teijo. Joo, kiitoksia. Ja laitan tuosta tuon jaon vielä näkyviin, niin Pia, huikkaatko, näkyykö? Kyllä näkyy. Hyvä, kiitos. Joo, samoin kiitokset sekä Jarille että Harrille hyvistä alustuksista, ja niistä tosiaan sai hyviä ideoita ja ajatuksia ja sytykkeitä tulevien koulutushankkeiden, täydennyskoulutushankkeiden suunnitteluun. Mutta ennen kuin mennään varsinaisesti teemoihin, niin ajateltiin käydä tässä vaiheessa läpi vähän näitä teknisiä seikkoja, että kuinka tätä valtionavustusta käytännössä haetaan ja mitä asioita kannattaa ottaa huomioon, kun hakemusta tekee. Meillä on ollut sähköinen hakujärjestelmä käytössä jo vuodesta 2015 ja se on osoittautunut hyvin toimivaksi. Ensinnäkin siitä näkökulmasta, että siellä on kaikki tähän valtion avustukseen liittyvä tieto kootusti kerättynä, niin
kunkin vuoden hakukokonaisuuteen kuin sitten myöskin aina yksittäisiin hakemuksiin tai hankkeisiin liittyvä tieto suutkoht helposti saatavilla. Ja tuo sähköinen järjestelmä on teknisesti luotettava. Siellä nyt ei virheitä juuri havaita. Tietysti joskus aina on teknisiä ongelmia, mutta niistä yleensä selvitään sitten muutaman päivän sisällä, jos on joku tämmöinen bugi sinne saattanut tulla, niin tietysti jonkin verran aina niitä esiintyy. Mutta ehkä hyvänä puolella on nimenomaan se, että tämä on tämmöinen kestävän kehityksen mukainen järjestelmä, eli ei tarvita paperihakemuksia enää. Me ollaan päästy eroon valtavista hakemuspaperipinoista, joita vielä ennen tuota 2015 vuotta oli itse kunkin pöydällä, kun niitä hakemuksia sitten käytiin läpi ja arvioitiin. Ja nykyään siis hankehakemukset tehdään sähköisen järjestelmään. Meillä tämä talon sisäinen arviointityö tapahtuu siellä samassa järjestelmässä. Ja päätökset lähtevät suoraan sieltä sähköisestä järjestelmästä hakijoiden sähköpostiosoitteisiin. Ja samoin sitten maksatus hoituu tuon järjestelmän kautta, tämän avustusten maksatus. Ja nyt mikä on uutena myöskin nyt tähän nimenomaiseen hakukokonaisuuteen, niin jatkossa sitten myöskin muutoshakemukset tehdään tuon järjestelmän kautta. Tällä hetkellä niitä on tehty osittain kirjaamon kautta, osittain sitten sähköpostitse tämän täällä meidän päässä hausta vastaavan henkilön kanssa, mutta sitten jatkossa tosiaan tullaan käyttämään tätä järjestelmää myöskin muutoshakemusten tekemiseen. Ja sitten tietysti väli- ja loppuselitykset tehdään myöskin suoraan tuonne järjestelmään niiden linkkien kautta, mitkä teille aina lähetetään. Sitten jonkin verran tapahtuu edelleenkin kommunikointia sähköpostitse, eli ihan kaikkea tuolla sähköisessä järjestelmässä ei voida käsitellä, niin sitten olennaiset osat kuitenkin näistä järjestelmän ulkopuolella tehdyistä asioista niin, tai sovituista asioista kirjataan sitten kuitenkin sinne järjestelmään. Siellä on tällaisellekin kyllä paikka olemassa. Ja näistä avustuksistahan haettavissa olevista avustuksista ilmoitamme aina opetuslaitoksen nettisivuilla. Tämä sivu on hieman muuttunut sitten viime, eli vuoden aikana sivujen rakennetta muutettiin ja nykyisin nämä haettavat avustukset löytyy täältä palvelumme kohdasta. Ja sieltä kun klikkaa vielä rahoitus ja avustukset kohdan ja sen alta sitten vielä valtionavustukset ja kansainvälisyysrahoitus, niin sieltä löytyy sitten itse asiassa kaikki haettavina olevat valtionavustukset plus sitten myöskin tietoa myönnetyistä avustuksista ja arvioitavina olevista avustuksista myöskin. Eli tuolla oikealla puolella on pikalinkkejä ja siellä on tuo ylin nimenomaan vie sitten haettavana oleviin avustuksiin. Ja nyt tästä nimenomaisesta hausta, niin siellä ei ole vielä tällä hetkellä hakutiedotetta olemassa, mutta saamme sen tämän viikon aikana sinne. Ja nyt haku siis avautuu ensin maanantaina, eli ei vielä tänään, vaan maanantaina, jolloin sitten hakulomakekin avautuu, mutta tuo hakutiedote, sen pyrimme saamaan sinne jo tällä viikolla, että sieltä se on luettavissa. Sitten pikalinkkejä siinä viimeisessä kohdassa on sitten vielä linkki yleisohjeeseen sekä valtionavustuksen hakijalle että käyttäjälle. Ja siihen kannattaa tutustua myöskin siinä hakemuksen laatimisvaiheessa. Ja nyt sieltä nettisivulta löytyy sekä nettiversio tästä yleisohjeesta, eli pääotsikkotasoja klikkaamalla pääsee suoraan siihen sitä otsikkoa käsittelevään ohjeeseen, taikka sitten sieltä löytyy myöskin PDF-muodossa vielä koko yleisohje, jos sen haluaa itselleen sieltä ladata taikka printata. Hakemuksen tekeminen aloitetaan aina kirjaamalla Y-tunnus siihen avautuvaan ikkunaan. Joskus järjestelmä ei löydä organisaation Y-tunnusta. Silloin on kaksi vaihtoehtoa, että joko klikkaatte siinä kohtaa peruuta ja sitten pääsette sinne lomakkeelle ja sinne voi käsin kirjoittaa Y-tunnuksen. Toinen vaihtoehto on lähettää sitten meille sähköpostia tuohon meidän yleiseen valtionavustus sähköpostiosoitteeseen, joka on helppo muistaa, se on valtionavustukset@oph.fi ja pyytää, että teidän tai ilmoitatte, että teidän Y-tunnustanne ei löydy ja silloin se voidaan lisätä sitten sinne järjestelmään ja sen jälkeen voitte sitten tuon Y-tunnuksen avullakin päästä eteenpäin. Ja tässä kysytään myöskin hakijan virallista sähköpostiosoitetta ja joskus näkee hakemuksia, joissa on jonkun henkilön nimi tässä
ja se henkilö on vieläpä sama kuin siellä myöhemmin, kun kysytään yhteishenkilöä. Tällainen ei ole suositeltava tapa siinä mielessä, että siinä on vain yksi henkilö, jonka varassa sitten yhteydenpito on tämän hankkeen tiimoilta. Eli siihen kannattaa tuohon virallisen sähköpostiosoitekenttään laittaa, riippuen tietysti organisaatiosta, onko se kirjaimu vai onko se joku toimisto tai joku muu tämmöinen yleisempi sähköpostiosoite, ja sitten sinne yhteyshenkilön kohdalle sitten tämä varsinainen, tämän nimenomaisen hankehakemuksen yhteyshenkilö. Tätä sähköistä hakemusta ei tarvitse allekirjoittaa. Siinä hakemuslomakkeella kysytään allekirjoitusoikeuden omaavaa henkilöä, hänen yhteystietojaan. Ja siinä vaiheessa, kun hakemus lähetetään meille, niin siitä menee tieto myöskin tälle henkilölle. Jollain tavallaan sitten ajatellaan, että siinä on tämän allekirjoitusoikeuden omaavan henkilön hyväksyntä sillä tavalla mukana. Ja sitten vielä muistuttaisin, että se hakemus kannattaa lähettää hyvissä ajoin. Eli tuossa on näkyvissä nyt tuo hakuaika, eli 22.12. alkaa siis maanantaina ja päättyy 10. päivä helmikuuta. Ja nimittäin jos sen hakemuksen lähettämisen jättää ihan siihen viimeiseen päivään ja viimeiselle minuuteille, niin saattaa olla, että jossakin tietoliikenneyhteyksissä onkin ongelmia, taikka sieltä saattaa jostakin pakollisesta kentästä puuttua jotakin tietoa, ja sitten voi tulla paniikki, kun hakuaika umpeutuu, ja mehän emme voi käsitellä hakuajan jälkeen tulleita hakemuksia. Ja tässä on ehkä paras ratkaisu se, että sen ensinnäkin tuo järjestelmä tallentaa sitä luonnosta sitä mukaan, kun sinne tehdään muutoksia. Mutta jo hyvissä ajoin, sanotaan ainakin muutama päivä ennen tuota hakuajan päättymistä, jos oikeasti olette hakemassa avustusta, niin kannattaa lähettää se käsiteltäväksi. Siellä on tämä lähetä käsiteltäväksi -painike. Sen jälkeenkin sitä hakemusta pystyy kyllä vielä muokkaamaan ihan siihen viimeiseen kello 16.15 saakka. Mutta silloin olette kuitenkin varmistaneet, että se ei ole teknistä ongelmaa sen hakemuksen lähettämisessä. Tietysti kaikki pakolliset kentät pitää olla täytettynä, jotta sen voi lähettää käsiteltäväksi, mutta tosiaan sen jälkeen sitä voi vielä ihan rauhassa muokata ja kirjoitella sinne lisää tai täydentää ja niin poispäin. Tietoturvasta mainitsin sen verran, että sen hakemuslomakkeen linkin, senhän voi tietysti organisaation sisällä jakaa kyllä, että sitä useampi henkilö voi täyttää ja täydentää, mutta sitä ei kannata sen laajemmalti jakaa, koska se toimii tosiaan sitten linkkinä sille hakemukselle, ja sitten tietysti myöhemmin, kun lähdetään päätöslinkki, oli se sitten hyväksytty tai hylätty päätös, niin sitäkään ei tietenkään kannata jakaa sitten muille kuin niille, jotka oikeasti ovat sen hankkeen kanssa tekemisissä, koska sitä kauttakin pääsee sitten tarkastelemaan sitä päätöstä ja sitten sitä hakemusta, niin sen linkin jakamisen kanssa kannattaa olla tarkka. Kun hankesuunnitelmaa tehdään, niin on, kannattaa varmaan ensimmäisenä tietysti lähteä miettimään teemaa, eli 11 teemaa meillä on, jotka esitellään siis kohta vähän tarkemmin. Ja sekin ehkä kannattaa muistaa, että ne teemat ovat osittain päällekkäisiä, eli ei nyt tarvitse niin tiukasti pitäytyä, että jos jossakin koulutushankkeessa on sitten jonkin verran myöskin johonkin toiseen teemaan liittyviä sisältöjä tai koulutusosioita, niin sen voi sitten laittaa siihen teemaan, joka parhaiten kuvaa sitä koulutusta, mutta osittain ne aina menevät hieman päällekkäin tai voivat mennä hieman päällekkäin. Sitten kohderyhmä kannattaa miettiä myöskin, eli siinä hakemuksella kysytään pääasiallista kohderyhmää, ja sitten siinä voi seuraavassa kohdassa sitten vielä ilmoittaa, että mistä muista kohderyhmistä koulutukseen voi osallistua. Sitten hankepähkinänkuoressa, se on meidän kannalta hyvin tärkeä osa, eli siellä on yhtenä kysymyksenä, että pitää kuvata hanke pähkinänkuoressa, koska kun hakemusta luetaan useampaan kertaan arviointivaiheessa, niin sen pähkinänkuori selostuksen avulla pääsee hyvin aina kiinni siihen hankkeeseen uudestaan ja ikään kuin voi palauttaa mieleen, että mistä tässä hankkeessa oli kysymys. Sitten kysymme myöskin kolme asiasanaa tai sanaparia, ja tämä siitä syystä, että kun näitä koko hankekokonaisuutta tarkastellaan, niin siellä on tietysti aina samoihin aiheisiin liittyviä hankkeita myöskin ehdolla, ja sitten pystymme jonkin verran luokittelemaan sitten näiden asiasanojen tai sanaparien avulla, että minkälaisesta koulutushankkeesta on kulloinkin kysymys.
Sitten jos on lähikoulutuksia, niin siellä kysytään myöskin toteuttamispaikkakuntia, eli ne kannattaa suunnitella siinä alkuvaiheessa. Ja sitten myöskin jo miettiä hankkeen tulosten levittämissuunnitelmaa. Mitenkä hankkeessa, jos siinä tuotetaan materiaalia tai mitä muita tuotoksia siitä tulee, niin millä tavalla niitä levitetään. Eli ne pitäisi olla avoimesti sitten jaettavissa sen koulutuksen jälkeen. Ja näissä raameissa sitten lähdetään sitä itse koulutusta suunnittelemaan, eli sitä varsinaista asian pihviä, eli mitä ne koulutusosiot ovat ja minkälaisia, miten se koulutus toteutetaan. Ja sen verran vielä noista kysymyksistä, siellähän on kysymyksiä useampiakin, ja kannattaa muistaa, että tai tavallaan pitäytyä sitten aina sen vastauksissa nimenomaan siinä kysymyksissä, eikä toistaa samoja asioita niissä eri vastauksissa, koska se kyllä käy ilmi, kun se näkyy siinä samalla näytöllä, että jos joku tietty asia on mainittu jonkun yhden kysymyksen vastauksen, sitä ei tarvitse toistaa sitten siellä muissa vastauksissa. Ja sitten nämä varsinaiset koulutusosiot tosiaan, niin niiden laajuus ilmoitetaan opintopisteinä tai koulutuspäivinä. Ja siinä hakemuslomakkeellakin on vielä kerrottu nämä, millä tavalla määritellään koulutuspäivä ja opintopiste. Eli koulutuspäivä on sama kuin koulutettava päivä, eli 6 tuntia. Ja opintopiste on sitten 4,5 koulutettava päivää tai 27 tuntia opiskelua. Ja kun sitten mietitte sen koulutuksen tai koulutusosion laajuutta, niin kannattaa tosiaan tuota opintopistemäärää varsinkin tarkastella kriittisesti, koska siinä saatetaan päätyä hyvinkin epärealistiseen opintopistemäärään. Kun ajatellaan vaikkapa, että 4 opintopistettä jo, niin se tarkoittaa 18 koulutettavaa päivää ja 108 tuntia opiskelua. Ja nythän on kysymys nimenomaan täydennyskoulutuksesta, jota tehdään työn ohessa, joihin osallistutaan työn ohessa. Eli nyt ei ole kysymys tutkintoon johtavasta koulutuksesta, joissa tietysti opintopistemäärät ovat korkeampia ja niissä voi myöskin sitä itsenäistä työskentelyä olla runsaammin. Eli sen itsenäisen työskentelyn määrä, niin sitä kannattaa erikseen pohtia. Ja sitten tietysti me halutaan myöskin tietää se lähipäivien määrä, eli siinä koulutusosio kuvauksessa tulee kertoa myöskin, jos siinä on lähipäiviä, että kuinka monta niitä on, koska tämä vaikuttaa sitten siihen budjettiin ja siihen budjettitarkasteluun. Mutta tietysti tärkeintä on sitten ne keskeiset sisällöt ja toteuttamistapa, eli siinä kuvataan selkeästi, mitkä sen koulutusosion sisällöt ovat ja miten se käytännössä toteutetaan. Ja sitten myöskin se, että jos on useampia koulutusosioita, onko tarkoitus, että jokainen osallistuu kaikkiin koulutusosioihin vai voiko olla niin, että sieltä tämä koulutettava tai osallistuja voi valita tiettyjä osioita, niin se on hyvä tuoda myöskin siinä ilmi. Ja tuota hakulomaketta olemme nyt myöskin muokanneet edellisistä kerroista sillä tavalla, niin kuin tuossa oikealla puolella näkyy, se näkyy vähän harmaana, mutta kuitenkin. Eli nyt tämä koulutuksen laajuus, joka ilmoitetaan siis opintopisteenä tai koulutuspäivinä, niin se tulee nyt eritellä 3 eri kategoriaan. Eli kuinka paljon siinä on sitä varsinaista koulutusta, eli joko lähi- tai verkkokoulutusta, ja nimenomaan samassa yksikössä, eli opintopisteenä tai sitten koulutuspäivinä. Ja sitten itsenäistä työskentelyä, kuinka paljon sitä on tästä koko laajuudesta, ja sitten onko muita työskentelymuotoja. Jos on, niin niitä kuvataan sitten tuossa alla olevassa kentässä. Ja tämä yhteensä summa tulee siis olla sama kuin tuo koulutuksen laajuus. Ja näin me saamme vähän tarkemman kuvan sitten siitä, että millä tavalla se koulutus on tarkoitus organisoida ja millä tavalla se käytännössä toteutetaan. Ja tämäkin sitten osaltaan, kun me tutkimme budjettia, niin on apuna sitten sen budjetin tulkinnassa ja näiden kustannusten arvioimisessa. Ja yhteishankkeet, ne ovat hyvä tapa myöskin toteuttaa näitä täydennyskoulutuksia. Ne tarkoittaa sitä, että hankkeella on useampi toteuttaja. Ja näissähän aina sitten valtion avustus myönnetään koordinoivalle taholle, joka on se niin sanottu hakijaorganisaatio. Ja sitten tämä yhteydenpito meiltä tapahtuu tämän hakijaorganisaation yhteyshenkilön kautta. Ja nämä yhteishankkeet, niissä nämä yhteistyökumppanit, niin hehän siis ovat myöskin avustuksen käyttäjiä. Ja kohta näytän vähän tarkemmin sitten vielä tuota budjettia, miten se näkyy budjetissa. Ja yhteistyösopimukset on
asiallisia tehdä, ja tuossa meidän yleisohjeessa on ohjeistettu näiden yhteistyösopimusten tekemiseen. Ja tietysti heitä sitten koskee samat ehdot ja velvollisuudet kuin hakijaorganisaatiostakin. Ja tosiaan meille se näyttäytyy yhtenä hankkeella, eli tehdään sitten yksi loppuselvitys. No, hankkeella voi sitten olla myöskin niin sanottuja muita yhteistyökumppaneita, eli siis, jotka eivät käytä rahoitusta, mutta ovat muuten siinä hankkeen toteutuksessa mukana. Eli heitä voidaan tässä myöskin mainita. Ja sitten on erikseen vielä alihankkijat, ja alihankkijat ovat siis niitä tahoja, joilta ostetaan palveluita. Ja he ilmoitetaan sitten ihan omassa kohdassaan. Talousarviosta sen verran, että jälleen tuossa yleisohjeessa on kerrottu, mitkä ovat hyväksyttäviä menoja näille hankkeille. Ja hakutiedotteessa myöskin annetaan tarkempaa tietoa tästä. Mutta yleisesti voidaan sanoa, että on olemassa aiheuttamisperiaate. Eli hankkeille voidaan kohdistaa vain ne kustannukset, jotka hanke on aiheuttanut. Tällaisia laskennallisia tai prosentuaalisia yleiskustannuksia ei hyväksytä hankkeen kustannuksiksi. Eli tarkoittaa tämmöisiä yleisiä toimistokuluja tai yleisiä hallintokuluja tai yleisiä vuokrakuluja. Ainoastaan jos ne voidaan selkeästi osoittaa tälle hankkeelle, niin tietysti silloin toimistokuluja voi olla ja vuokrakuluja myöskin. Tässä vielä lyhyt listaus näistä ei-hyväksyttävistä kuluista. Eli tutkimustoimintaa ei rahoiteta. Ei myöskään matka, majoitus, ruokailu, kahvitus tai sijaiskuluja. Ja tässä nyt mainitsen erikseen nuo kahvituskulut poikkeuksena aikaisempiin ohjeistuksiin. Nimittäin olemme nyt linjanneet, että näitä kahvituskuluja ei enää voi sisällyttää näihin hankkeiden kustannuksiin. Johtuu ehkä siitä, että niissä oli hyvin paljon eroavaisuuksia ja niistä tuli hyvin paljon kyselyitä, että kuinka monet kahvit ja milloin ja niin poispäin. Ja sitten toisaalta myöskin arvioimme, että jos, kun meillä noin 150 hanketta on viime vuosina hyväksytty ja jos näistä kaikista nyt jää nämä kahvituskulut pois, niin me pystymme hyväksymään 2-3 semmoista keskikokoista hanketta enemmän. Joten tämä rahoitus tulee sillä tavalla tarkoituksenmukaisempaan käyttöön. Toki tietysti sitten koulutuksen kestäessä niin omakustanteisesti tai sitten jos organisaatio haluaa itse näitä kahvituksia tarjota, niin se on tietysti luonnollisesti mahdollista. Mutta ei myöskään sitten ohjaus- tai suunnitteluryhmien kuluja, ei julkaisujen painokuluja, ei laitehankintoja, eikä työnohjausta, ei tämmöistä pienryhmämentorointia, eikä yksittäisiin osallistujiin kohdistuvia profilointikuluja. Ja sitten ei myöskään tätä avustusta voi kohdentaa yhden opetuksen tai koulutuksen järjestäjän tai yhden oppilaitoksen henkilöstölle tarkoitettuun koulutukseen. Eli kunnat sinänsä ovat hakukelpoisia, mutta kunta ei voi hakea tätä avustusta pelkästään oman henkilöstönsä koulutukseen, vaan silloin se pitäisi olla alueellinen koulutus, johon voi osallistua sitten vapaasti myöskin sekä alueelta, mutta käytännössä koko Suomesta. Ja tuo talousarviohan laaditaan valmiille Excel-pohjalle, ja tosiaankin älkää käyttäkö vanhoja lomakkeita, vaan aina sitä, joka on sinä vuonna siellä liitteenä annettu. Ja siinä on selkeästi määritelty, että mitkä kohdat tästä, mihin kohtiin tätä avustusta voi hakea. Ja sitten erittäin tärkeää on myöskin tuo keltaisella merkityt sarakkeet, eli nämä sarakkeet tulee täyttää. Eli me tarvitaan aina erittely näistä kustannuksista, eli laskentayksikkömäärä ja sitten se euroa per yksikkö, josta tulee tämä kokonaissumma. Eli ei pelkästään tuon yhteensä sarakkeen täyttäminen riitä. Ja tämä tosiaan sitten ulottuu tuo keltainen ohjeistus ihan tuonne alas saakka, eli erityisesti palvelujen ostot, niin siellä viime vuosina ainakin on usein nähty könttäsummia, ja me ei tämmöisiä könttäsummia voida hyväksyä, vaan myöskin siellä palvelujen ostoissa pitää olla eriteltyinä, oli se sitten päivähintoja tai tuntihintoja tai muulla tavalla eriteltyinä näitä palvelujen ostoja, niin ne pitää siellä olla eriteltyinä. Ja tosiaan kriittisellä silmällä tätä talousarviota aina tarkastelemme, ja aikaisempien vuosien keskiarvo, jos ajatellaan nyt kuinka paljon nämä koulutukset maksavat, niin on ollut tuommoinen 50 euroa per koulutettava päivä suurin piirtein useampana vuonna jo. Ja siitä tietysti on sitten poikkeamia molempiin suuntiin riippuen siitä, että millä tavalla se koulutus on järjestetty. Ja
erinäiset seikat sitten vaikuttavat siihen lopulliseen hintaan, mutta tuo on semmoinen ohjeellinen arvo, mikä ainakin keskiarvona on nyt näistä aikaisemmista vuosista saatu. No sitten vielä lyhyesti kilpailutuksesta, että jokaisella organisaatiolla on omat kilpailutusohjeensa ja sitten tietysti myöskin hankintalainsäädäntö on sillä taustalla, jota tulee noudattaa ja yleisohjeessa on tähänkin annettu muutamia lisäohjeita. Sitten osa-aikaisia työntekijöitä, jos käytetään, niin heidän tulee tuntiseurantaa pitää. Ja sitten vielä matkakustannuksista sen verran, että valtion matkustussääntöä tulee noudattaa. Ja se löytyy myöskin tuolta valtiovarainministeriön sivuilta, jos sitä haluaa ihan tarkemmin katsoa. Mutta yleisesti ottaen se, että kilometrikorvauksia, niin niitä harvemmin hyväksytään, että niille pitää olla perustelu sitten ilmoitettu, jos ei käytetä julkisia kulkuvälineitä, vaan julkisia yhteyksiä, niin kilometrikorvaukset tulee sitten erikseen perustella. Ja sitten hakemusvaiheessa kannattaa jo miettiä sitten tuo, mikä aikaisemmin mainitsin, että nämä tuotokset ja koulutuksen aikana tuotetut materiaalit tulee olla avoimesti jaettavissa, niin tämä aoe.fi on yksi paikka, minne niitä voi esimerkiksi sitten tallentaa koulutuksen jälkeen. Ja tuossa koulutuksen aikana kannattaa jo miettiä sitten, että teillä on todella oikeudet sitten viedä niitä tänne aoe.fi-palveluun, eli näiden materiaalien tuottajien kanssa sovittava etukäteen tästä avoimesta jakamisesta. Ja saavutettavuusnäkökulma kannattaa ottaa huomioon. Tässä nyt en käy tätä sen tarkemmin läpi, mutta se kannattaa pitää mielessä, kun jos vaikkapa videoita tuotatte tuon koulutuksen tueksi, niin että siinä on nämä saavutettavuusnäkökulmat otettu huomioon. Sitten vielä hankkeesta viestiminen sitten, jos ja kun hanke toteutuu, niin meillä on tämmöinen oma logo olemassa, eli opetushallitus rahoittaa, ja sitä tulisi käyttää kaikessa viestinnässä. Eli sitten kun mahdollisesti markkinoitte sitä omaa koulutustanne, niin tätä opetushallitus rahoittaa logoa tulee sitten siellä käyttää. Ja se löytyy meidän sivuilta tuolta kohdasta tietoa meistä, ja sitten siellä on medialle kohta, niin siellä on näitä logoja sekä suomeksi että ruotsiksi saatavilla. Mutta tässä lyhyesti tämä pikakatsaus tähän hankkeen ikään kuin tekniseen puoleen tai hankehakemisen tekniseen puoleen ja tähän talouspuoleen. Teijo, täällä olisi muutama kysymys. Otetaanko? Otetaan vaan. Mitä eroa on yhteistyökumppanilla ja alihankkijalla? No niitä yhteistyökumppaneita tosiaan on kahta eri sorttia, eli ne, jotka käyttävät sitä avustusta, ja siinä tietysti erona on se, että sen yhteistyökumppanin pitää olla myöskin itse hakukelpoinen, eli pitää myöskin täyttää nämä hakukelpoisuuskriteerit. Sen sijaan palveluita voidaan ostaa sitten muiltakin, kuten vaikkapa yksityishenkilöiltä, mutta siinä on tavallaan ero, että ne palvelut on tämmöisiä, joita se koulutushanke ostaa ulkopuolelta. Mutta yhteistyökumppani on siis kiinteästi mukana siinä hankkeen toteuttamisessa ja voi myöskin osaltaan sitten käyttää tätä avustusta. Ja sitten on ne tietysti ne muut yhteistyökumppanit, jotka äsken kuvasin myöskin, niin he ovat sitten vaan tämmöisiä, jotka ikään kuin vähemmällä pienemmällä panoksella osallistuvat tämän hankkeen toteuttamiseen, eivätkä itse käytä rahoitusta. Ja jos se kumppani, yhteistyökumppani käyttää sitä rahoitusta, niin kannattaa eritellä ne eri Excelin sivuille ne eri kumppaneiden taloudet, jotta ne näkyy siellä. Eli tässä kysyttiin vähän sitäkin, että mihin sitten merkitään se yhteistyökumppanin talous. Excel-lomake, jota vilautin, niin siellä alalaidassa oli nämä välilehdet erikseen. Siellä oli se yhteensä välilehti, mitä näytin, ja sitten siellä alla oli sitten yhteistyökumppani ykkösen ja yhteistyökumppani kakkosen välilehti. Eli niille Excel-lomakkeen välilehdille tehdään sitten näiden yhteistyökumppanien omat budjetit. Sitten täällä kysyttiin kilpailuttamisesta, että milloin tarvii kilpailuttaa ja täytyykö yhteistyökumppania kilpailuttaa? No yhteistyökumppaneita ei tarvitse kilpailuttaa, mutta muutoin sitten viittaisin tuohon yleisohjeeseen. Kannattaa sieltä käydä lukemassa niitä kilpailutusohjeita plus sitten tietysti sitä oman organisaation kilpailutusohjeita. Hyvä. Pienryhmämentoroinnista kysytään, että millainen pienryhmätoiminta ei kelpaa, millainen taas on hyväksyttävää?
Pia voit itsekin vastata, ole hyvä. Joo, tämä tarkoittaa nimenomaan sitä, että jos teillä on pienryhmiä, niin te voitte hyödyntää niitä pienryhmiä kyllä siinä opetuksessa ja koulutuksessa, mutta semmoista yksilömentorointia ei tässä voida toteuttaa ja sen takia se on rajattuna tästä pois, koska me halutaan, että nämä koulutukset on vaikuttavia ja niitä pystytään toteuttamaan vähän laajemmin. Ja selkeästi se on se, mitä tuossa oli 3-4 hengen, on se minimi, eikö niin? Oliko se semmoinen? Mä en ihan tarkkaan muista, mutta se on se minimi sillä pienryhmällä. Sitten täällä on kysymys, voiko opintovapaalla oleva työntekijä osallistua OPH rahoittamaan henkilöstökoulutukseen? Vastaan vaan pian ole hyvä. Työssä käyvä, eli ei, pitää olla työssä käyvä. Täällä on videoiden jakamisesta, että jos tekee suljetulle alustalle videoita, niin pitääkö kaikki? No mä ehkä viittaisin siihen, että jos tällä valtionavustusrahalla tuotetaan videoita, niin ne pitäisi olla avoimesti jaettavissa, koska jos verovaroja ja tätä avustusta käytetään videoiden tekemiseen, niin ne tulisi vasta myöskin avoimesti jaettavissa. Silloin sitten kannattaa tutustua sen saavutettavuusdirektiiviin sitten tarkemmin. Käytetäänkö logoa kaikessa mainonnassa, kysytään, mutta joo. Joo, käytetään ja ihan millä voi tehdä opetushallituksenkin niin päivityksiin, jos tällaista markkinointia käytätte. Ja jos koulutusta markkinoidaan somessa, täkätäänkö opetushallitus näihin päivityksiin? Joo, kuten äsken mainitsin, voi täkätä kyllä ilman muuta. Sitten mitäs? Täällä on tämmöinen osallistujaryhmää hyväksyä sidosryhmän edustajia, voidaanko? Riippuu vähän, mitä sidosryhmällä nyt tarkoitetaan tässä kohtaa. Mutta. Jos eivät kuulu kohderyhmään, niin heitä voi toki ottaa niin sanotulle ylipaikoille. Eli heitä ei raportoida meille, mutta eikä heistä saa koitua kustannuksia. Että meiltä raportoidaan sitten vaan ne, jotka kuuluu kohderyhmään. Ja sitten he on myöskin sen rahoituksen perusteena. Eli, että heistä lasketaan se osallistujamäärä. Mutta joillekin ylipaikoille, jos haluatte omalla kustannuksella ottaa, niin näin voidaan toimia. Täällä Arja kysyy vielä, että voiko hakea jatkorahoitusta jo olemassa olevalle hankkeelle, joka päättyy. Niin kyllä voi. Joo, me hyvin sinänsä, perusteltuna. Niin me ei sinänsä jatkorahoitusta tunneta, että olen sitä uutena hakemuksena. Toki siinä voi sitten viitata niihin aikaisempiin hakemuksiin ja hankkeisiin. Ja sitä voi tietysti käyttää yhtenä perustelunakin. Tuo keskihinta tuolle kysytään myöskin 50 euroa per koulutettava päivä on ollut useampana vuonna se keskimääräinen. Mutta keskihinta per osallistuja, niin sellaisia me ei ole laskettu, koska se on vähän hankala laskea sitä syystä, kun ei aina voida tietää, että osallistuuko se yksi koulutettava jokaiseen osioon vai onko siinä laskettu ikään kuin jokaiselle osiolle sitten erikseen. Tuo järjestelmä ei vielä tue sitä, että voitaisiin eritellä ne osallistujat, jotka osallistuu koko koulutukseen, taikka sitten ne, jotka osallistuu pelkästään yksittäisiin osioihin. Niin sitä ei valitettavasti per osallistuja hintaa, niin sitä ei ole sillä yksikäsitteellisesti mahdollista määritellä. Täällä oli Hannalla. Otetaan yksi kysymys ja sitten jatketaan eteenpäin. Niin Hanna, ole hyvä. Kiitoksia. Ja ihan mahtavaa, että jälleen pääsemme hakemaan rahoja, että voimme opettajille tarjota laadukasta täydennyskoulutusta. Mulla on pari nimenomaan tähän budjettiin liittyvää kysymystä. Ajat on haasteelliset ja olemme todella huomanneet, että se markkinointi on mikä vie paljon, että me edes saadaan se tieto näistä mahdollisuuksista opettajille, rehtoreille. Sen takia tuolla jo kysyttiinkin, että toiveena olisi, että jotenkin opetushallitus vielä vahvemmin veisi sen tiedon, mitkä hankkeet on nyt meneillään, jotta me voitaisiin sitten saada ne oma viestimme perille, mutta tähän toivotaan, niin, että ymmärrätte, markkinointiin tarvitaan niitä hankkeen rahoja. Sitten on toinen asia näistä oppimisalustoista. Eli toki kun mitä kaikkea sille hankkeelle hyväksytään kustannuksiksi, niin jos halutaan digitaalisia alustoja, niin et miten niiden kustannuksia hyväksytään. Ja kysymys muun muassa Housepaceiltä, jolla on opetushallituksen kanssa kuulema iso yhteistyö ja näin. Olisiko mahdollista jotenkin näissä hankkeissa hyödyntää sitä Housepacea, kun opetushallituksella on siihen kuulema lisenssit? Että tämmöinen
tämmöiset spesifit kysymykset minulta. Joo, no tietysti oppimisalusta, niin niitä lisenssikuluja voi tietysti sille hankkeelle laittaa, mutta ihan tämmöistä, jos lähdetään rakentamaan alusta jotakin oppimisalustaa, niin se ehkä on sitten, tai tietysti riippuu kustannuksista, mutta se voi ehkä olla vähän liian kallista puuhaa rahoittaa ihan tämmöisen alustan rakentaminen alusta lähtien. Mutta me ei sitä opetuslaitoksen lisenssiä tavallaan voida sillä tavalla jakaa eteenpäin, koska nämä organisaatiot, jotka meiltä saavustosta, ne on kuitenkin ihan itsenäisiä organisaatioita. Tämän tyyppistä yhteistyötä valitettavasti ei voida järjestää. Tämä on siis Housebaseiltä tullut tämä kysymys, kun on mietitty, että kuinka, kun kuitenkin digitaalista oppimista haluttaisiin, näillä kursseillakin voisi olla sitä yhteistä tekemistä niillä alustoilla, niin tavallaan se, että organisaatiolla pitäisi itsellään olla jo olemassa olevat, jotta sitä voisi tarjota, niin sen takia he miettivät sitä, että olisiko jotain siinä niin kuin mahdollista yhteistyötä, mutta mites markkinointikysymys, muistattehan? No siihen sanon vaan sen, että me ollaan sitä koulutuskalenteria tässä jo muutamien vuosien aikana haaveiltu, ja se ei ole vieläkään toteutunut, mutta me emme pysty markkinoimaan niitä noin 200 koulutusta täältä, koska niissähän on eri ilmoittautumisajat, eri kohderyhmät, ja te itse niin kuin siellä, että meidän pitäisi saada se linkki tavallaan niin, että se työ ei tule meille, vaan se työ on teillä, koska te vastaanotatte ne, niin kuin ne ilmoittautumisetkin siihen. Eli se on aika iso niin kuin kokonaisuus siitä näkökulmasta, ja pelkkä hankkeen nimihän ei kerro sitten sille johtajalle, rehtorille tai opettajalle välttämättä mitään, että vaikka siinä olisikin lisätieto joku, että kysyt täältä, niin tämä on. Me ollaan tätä pohdittu monta kertaa, mutta me voidaan tietysti somessakin mainostaa vähän enemmän, kun nämä hankkeet saa avustuksen ja tiedottaa meidän uutiskirjeissä, että nyt on. Ja hyväksykää sitten tarpeeksi markkinointikustannuksia, koska siihen menee aikaa. Myös tähän opettajien sitouttamiseen, että he todella sitten tulee niille niitä hyviä sisältöjä sitten saamaan. Tämä toiveena. Kiitos. Kiitos. Ja mä poimin tuota kysymyksen, että mistä löytyy kriteerit yhteistyökumppanin hakukelpoisuudesta, eli sitä hakutiedotteesta, missä lukee, että kuka on hakukelpoinen, niin se koskee sekä hakijaa että sitä yhteistyökumppania, jos on kysymys yhteishankkeesta, eli sellaisesta kumppanista, joka myöskin käyttää sitä rahoitusta. Hyvä. Joo, suositellaan, että luette niitä hakuohjeita ja hakutiedotteita. Sieltä löytyy aika monen vastaus, mitä nyt tuossa juuri kysyittekin. Mutta mennään eteenpäin. Ja katsotaan, sainko mä nyt tuon esityksen näkyviin. Kuittaako joku sieltä, että mitä näkyy? Näkyy. Hyvä. Ja näkyykö tässä Ecadia vai? Joo, mä meikin. Nyt meni siihen ohjelmaan. Joo, mä hyppäilen täältä, niin katsotaan, mihin tämä menee nyt. Näkyykö nyt haku? Joo. Hakuaika. Joo. Hyvä. Eli Teija tuossa jo mainitsikin, että haku aukeaa ensi maanantaina ja päättyy sitten 10. helmikuuta. Ja tuossa Heikki teille vastasikin jo, että tämä haku koskee myös vapaan sivistystyön henkilöstökoulutusta. Eli se on sitten mukana tässä haussa. Se oli jossain kohtaa joinain vuosina vapaan sivistystyön haku oli erillisenä, mutta viime vuonna se oli jo sitten tässä meidän kanssa yhdessä. Ja tuosta näkyy, mihinkä kohderyhmälle tämä haku on tarkoitettu. Eli varhaiskasvatuksessa, esiperusopetuksessa, lukiokoulutuksessa, taiteen perusopetuksessa, aamu- ja iltapäivätoiminnassa, ammatillisessa koulutuksessa, aikuiskoulutuksessa ja vapaassa sivistystyössä työskentelevälle henkilöstölle. Usein meiltä kysytään varhaiskasvatuksen osalta, että koskeeko vain opettajia, mutta koskee varhaiskasvatuksen henkilöstöä, eli niitä lastenhoitajia tai sitten avustajia myös nämä koulutukset. Ja tätäkin meiltä kysytään usein, että mikä on oma vastuu, ja tässä rahoituksessahan ei oma vastuu ole, omavastuuta on, ja siitä syystä esimerkiksi tuossa Teijon niin kuin talous-
ja siinä Excelissä, mitä budjetti-Exceliä joudutte tekemään, niin siitä tulee tämä erityinen vastuu. Eli me halutaan tietää, mihin tämä rahoitus sitten ohjautuu. Ja tämä erityisavustus myönnetään täysimääräisenä siitä syystä, että se lopullinen edunsaaja on kuitenkin se henkilö, joka osallistuu siihen koulutukseen, eikä niin sanotusti se koulutusta järjestävä organisaatio. No, tässä jo vähän avattiinkin noissa alkuasiantuntijapuheenvuoroissa sitä, että mitä tarpeita näillä täydennyskoulutuksilla sitten ratkaistaan. Tässä on nyt tämmöinen ehkä kuvaava kuva siitä, että kun te lähdette miettimään, että mihin tarpeeseen te sillä koulutuksella vastaatte, niin onko se niin, että me pohditaan siellä meidän oma organisaation sisällä ja katsotaan, että okei, että nyt tulisi siihen matemaattisiin taitoihin ja valmiuksiin tarvittaisiin koulutusta ja sitten mennään A-sta B-hen, vaan nyt niin kuin tuntuu, että tämä yhteiskunta ja tämä muutos on hirveän vauhdikasta, eikä välttämättä aina tiedetä, että mihinkä lankoihin pitäisi sitten tarttua. Eli katsokaa laajasti, laajalla näkökulmalla niitä koulutuksia, mutta myös toivotaan tietenkin semmoisia niin kuin kohdennettujakin koulutuksia tiettyihin teemoihin tai oppiaineisiin, jotka tukee sitten myös tämmöistä ymmärrystä tämmöisestä laaja-alaisesta osaamisesta. Ja toinen asia on se, että miten me saadaan niistä koulutuksista parhaita vaikutuksia sitten sinne sille henkilölle itselleen, mutta sitten sille oppimisyhteisölle. Ja tässä vielä edelleen näitä pohdittavaksi ennen hakemuksen tekemistä. Tästä jo käytiin vähän keskustelua tuossa alustavastikin, että kenen vastuulla se henkilöstön osaaminen on, mietit tähän kohtaan. Ja miten tuossa tuli se kehittymissuunnitelmakin nousi jo esiin noissa asiantuntijapuheenvuoroissa, miten ratkaistaan se yhteisön ja yksilön tarpeet ja sitten miten se liittyy siihen muuhun kehittämiseen tämä koulutus. Ja tässä näkyy nämä valintaperusteet, ne löytyy myös sitten sieltä meidän hakutiedotteesta ja tätä voitte katsoa sitten, kun teette sitä hakemusta, että miten nämä valintaperusteet nyt suhteutuu sitten siihen teidän tekemään hakemukseen. Mutta mennään eteenpäin nyt näihin teemoihin. Teema-alueet on kaiken kaikkiaan aika lailla samat kuin viime vuonna. Siellä on vähän jotain teknistä muutosta siihen, mutta me avataan niitä nyt tässä ja aloitetaan Niinan esityksellä. Ole hyvä, Niina. Kiitos, Pia. Eli tähän osallisuuden, hyvinvoinnin ja turvallisuuden edistäminen sekä kiusaamisen, yksinäisyyden ja väkivallan ehkäisy oppimisyhteisössä, niin teemaan kuuluu nyt laajasti näitä erilaisia osallisuuden, yhteenkuuluvuuden, yhteisöllisyyden ja jotenkin sekä sitä niin kuin psyykkisen että fyysisen hyvinvoinnin asioita. Tuolla ollaan listattu oikeastaan kaksi tuommoista tärkeää ehkä taustapaperia lapsen oikeuksien sopimukset totta kai, mutta myös lapsistrategian jalkauttaminen, joka tällä hetkellä on vahvasti menossa. Eli kannattaa vilkaista vaikka niitä lapsistrategian strategisia linjauksia. Siellä on paljon asioita liittyen tähän hyvinvointiin ja tasa-arvoisuuteen, oikeudenmukaisuuteen, jotenkin siihen, että kaikki lapset, nuoret ja totta kai myös aikuiset, eli kaikki oppijat ja myös heitä opettavat henkilöt tai kasvattavat henkilöt kokisivat jotenkin sitä yhteisöllisyyttä ja osallisuutta ja sitä kautta vahvistettaisiin sitä jokaisen potentiaalia parhaaseen mahdolliseen oppimiseen. Me ollaan listattu tänne nyt muutamia asioita, esimerkiksi kiusaaminen, yksinäisyys, ulossulkeminen eli se ostrakismi tai seksuaalinen häirintä, ahdistuneisuuden häiriöt, mukaan luettuna vaikka ilmastoahdistuneisuus, sosiaalinen ahdistuneisuus ja muut siihen liittyvät asiat, kunniaväkivalta tai radikalisoituminen. Näitä asioita voi olla monia muitakin, mitkä jotenkin liittyy tähän hyvinvointiin, osallisuuteen ja yhteisöllisyyteen. Ja totta kai pitää muistaa, että jotenkin lähdetään ehkä tunnistetaan ongelmia, mutta lähdetään vahvistamaan niitä taitoja ja sellaista niin kuin osallisuutta ja hyvinvointia, joka näitä ongelmia lähtisi poistamaan. Mutta jotta tiedetään oikeastaan, että mihin niitä toimenpiteitä pitäisi kohdistaa, niin meidän pitää totta kai tunnistaa myös ne ongelmalliset alueet. Eli esimerkiksi vaikka siellä kouluterveyskyselyn uusissa tuloksissa näkynyt
voimakkaasti toi yksinäisyyden, ahdistuneisuuden, kouluuupumuksen ja jotenkin semmoisen mielen hyvinvoinnin, masentuneisuuden, ahdistuneisuuden ja semmoisen niin kuin myös omasta mielen hyvinvoinnista huolehtimisen asioita niillä oppilailla ja oppijoilla. Eli tuolla on sekä niin kuin oppijan omaan ja yhteisön toimijuuden vahvistamista, sitten on sitä yhteisöllistä ja turvallista toimintakulttuuria. Tähän liittyy paljon myös niitä sisäisen turvallisuuden asioita, mitä nostettiin esille vaikka tuolla sivistysvaliokunnan lausunnoissa Suomen sisäisen turvallisuuden tilanteesta tai tilasta, eli tämmöiset niin kuin sosiaalisen syrjäytymisen, sosiaalisten suhteiden ongelmat on yksi niistä valtionhallinnossa tunnistetuista ongelmista, jotka johtaa semmoiseen niin kuin erilaisiin turvallisuusuhkiin myös niin kuin sekä sen oppimisvajeen tai semmoisen yleisen hyvinvoinnin ohella. Eli päämääränä tuolla on se, että kaikki kokisi jotenkin tulevansa kohdatuksi ja olevansa yhteisönsä kyvykkäitä ja merkityksellisiä toimijoita. Jos mietitään vaikka tuommoista niin kuin tutkimusperustaisuutta tai tieteellisiä lähtökohtia tälle, niin siellä on totta kai vaikka niitä Desi ja Ryanin teorioita psykologisista perustarpeista, että pitäisi kokea yhteenkuuluvuutta ja sitä autonomiaa, kyvykkyyden tunnetta, jotka sitten vahvistaa motivaatiota ja hyvinvointia vahvasti siellä omassa kouluyhteisössä. Mutta näin pikaisesti kuvattuna, jos on kysymyksiä, niin voitte laittaa vaikka tuonne chattiin, niin vastailen täällä niihin. Kiitos. Sitten oliko Heikin vuoro vai? Kyllä, oli mun vuoro. Eli jatkuva oppiminen keskeisenä teemana. Jatkuva oppiminenhan on kaiken aikaa ajankohtainen teema, mutta tällä hetkellä ehkä vielä ajankohtaisempi kuin aikaisemmin. Meillä on käynnissä tällä hetkellä jatkuvan oppimisen mahdollisuuksien kehittäminen koulutusjärjestelmässä. Tähän liittyen järjestettiin lokakuussa avoin verkkotilaisuus jatkuvan oppimisen mahdollisuuksien kehittämisestä ja varmasti useampi tämän tilaisuuden osallistujistakin oli siinä mukana. Eli keskeistähän on se, että työikäisten osaamista pitää uudistaa ja osaamistasoa nostaa. Mutta entistä voimakkaammin korostuu nyt tässä tämänhetkisessä ajattelussa tutkintoja lyhyempi koulutus, tutkintojen osat, räätälöidyt koulutukset ja yksilöllisten oppimispolkujen laatiminen koulutukseen osallistujien tarpeiden mukaan sekä sitten tähän liittyen myöskin entistä voimakkaammin yhteistyö oppilaitosten välillä perinteiset oppilaitosmuotorajat ylittäen, eli saadaan sitä kautta yksilöllistä polutusta aikaiseksi esimerkiksi justiin vaikka ammatillisen koulutuksen ja vapaan sivistystyön yhteistyöllä tai sitten aikuisten perusopetusta, kotoutumiskoulutusta tarpeen mukaan näitä polkuja luoden. Ja meidän kannattaa pitää tämän jatkuvan oppimisen ja osaamisen tunnistamisen ja tunnustamisen osalta tiettyjä asioita mielessä. Osaamisen jatkuva kehittäminen on tärkeää. Toki niin kuin koulutusjärjestelmä luo kestävän pohjan työelämässä toimimiselle, mutta se osaamisen kaiken aikaa kehittäminen luonnollisesti on oleellista. Eli se pelkkä koulutusjärjestelmässä hankittu peruskoulutus, perustutkinto ei sinällään tule riittämään koko elinikää. Ja sitten myöskin se, että entistä voimakkaammin täytyy miettiä sitä, että miten aikaisemmin hankittua osaamista kaikilla elämän alueilla, eli jos puhutaan formaalista, nonformaalista tai informaalista oppimisesta, esimerkiksi informaalia oppimista harrastusten kautta, niin miten sitä saadaan tunnistettua ja tunnustettua osaksi opintoja. Ja kaikki tämä kokonaisvaltainen ajattelu, sen edistäminen, sen kehittäminen edellyttää jatkuvaa opetushenkilöstön laaja-alaista osaamisen kehittämistä. Tässä lyhyesti.
No niin, minä jatkan sitten tästä seuraavasta teemasta, tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden edistäminen mukaan lukien digitalisaation tasa-arvon lisääminen. Ja suomalainen koulutus on tunnetusti rakennettu tasa-arvon ja yhdenvertaisten mahdollisuuksien varaan, vaikka nyt viime aikoina on sitten erilaisissa tutkimuksissa kylläkin tullut esiin joitakin merkkejä haasteista tällä alueella. Mutta joka tapauksessa henkilöstön ammatillisen osaamisen vahvistaminen on yksi keino oppimiserojen kaventamiseen ja eriarvoistumiskehityksen pysäyttämiseen. Eli tämän tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden edistämisen teeman alle voi suunnitella hyvinkin moninaisia hankkeita ja monenlaisia hankkeita. Tuossa Harrin esityksessä alussa niin hieman avattiinkin tätä teemaa, eli sieltä voi myöskin vinkkejä hakea. No tietysti yhtenä tärkeänä osa-alueena tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden edistämisessä on tieto- ja viestintäteknologisen osaamisen vahvistaminen. Ja tämä liittyy niin oppimisympäristöihin kuin opetus- ja työvälineiden käyttöön pedagogisesti tarkoituksenmukaisella tavalla. Ja tässä on mainittu muutamia nyt tähän liittyviä aihealueita, kuten verkko-opetus ja sähköisten työvälineiden käyttö, oppimisanalytiikka, avoimet digitaaliset oppimateriaalit, tietoturva aina yhtä tärkeänä ja muutenkin vastuullinen ja turvallinen toiminta verkossa. No sitten kestävän elämäntavan vahvistaminen on kestoteema, eli se on ollut teemana ja jo aiheellisesti aikaisempinakin vuosina. Ja tässä tämä kestävän elämäntavan vahvistaminen käsitetään laajasti, eli siihen liittyy ekologinen ja sosiaalinen kestävyys. Ja tässä puhutaan ilmasto- ja ympäristövastuusta, luonnon monimuotoisuudesta, kiertotaloudesta ja nimenomaan siitä näkökulmasta, että miten nämä näyttäytyvät sen opettajan oman alan tai ammattialan näkökulmasta. Ja tämä kestävä elämäntapa tulisi nähdä tämmöisenä läpileikkaavana teemana kaikessa kasvatuksessa, opetuksessa ja koulutuksessa. Ja sillä tavalla tämä näkökulma olisi hyvä olla mukana myöskin näissä koulutushankkeissa. Ja koskee yhteisöjä kokonaisuudessaan. Ja hyvin vielä ainakin joitakin aikoja sitten tämä kestävän elämäntavan vahvistaminen oppilaitoksissa ja muissa yksiköissä ne oli muutaman aktiivihenkilön varassa, mutta nyt näiden koulutusten tarkoituksena olisi sitten laajentaa tätä osaajien joukkoa näissä oppilaitoksissa. Ja nimenomaan lasten ja nuorten osallisuus on keskiössä, eli kokemus siitä, että lapset ja nuoret ovat aktiivisia toimijoita ja että näitä asioita voidaan ratkaista ja asioihin on mahdollista vaikuttaa. Ja tämmöinen systeeminen ajattelu myöskin, että se koetaan tämmöisenä holistisena ajatuksena. Eli on tärkeää ymmärtää kestävän tulevaisuuden rakentaminen systeemisesti ja verkostojen avulla. Ja tähän liittyvää osaamista olisi sitten tarkoitus myöskin näillä koulutushankkeilla lisätä. Minna, katsotaan, saanko mä tämän isommaksi jotenkin. Miten tämä näkyy teillä, kun tuolla pyydettiin vähän isommaksi tätä kuvaa? Nyt ei vaihtunut vielä. Katsotaan, mennään näin, mutta täällä, näkyykö täällä tämä tekstisivussa teillä myös vai? Ei, näkyy hyvin. Eri ihmisillä on vähän erilaisia näyttöjä, mutta hei vaan kaikille. Tämä teema-alue, arviointiosaamisen ja laadunhallinnan vahvistaminen, on ehkä sellainen niin kuin yleisemmän tason teema-alue verrattuna näihin moniin muihin, ja tämän sisälle tietysti liittyy hyvin eri koulumuotojen esiopetuksesta vapaaseen sivistystyöhön ja sitten varhaiskasvatuksen erilaisia asioita, eli miten toteutetaan paikallisesti niitä varhaiskasvatus- ja opetussuunnitelmia, tutkintojen perusteita, minkälaisia kehittämistarpeita on, ja tähän liittyy myös se ihan oppiaineisiin liittyvät koulutukset ja erilaisiin vaikka varhaiskasvatuksen oppimisen alueisiin tai erilaisiin opintokokonaisuuksiin, ja nyt lukion kannalta tietysti myös uudistuneeseen lukion opetussuunnitelmaa ja niihin tarpeisiin, joita ehkä eri oppiaineiden näkökulmasta myös on, kehittää sitä paikallista opetussuunnitelmaa. Eli tässä on tämmöinen yleisempi näkökulma, ja tässä seuraavassa teema-alueessa on erotettu vielä tarkemmin tämä arvioinnin osuus, ja sen takia tässä on nyt vähän uudenlainen jako verrattuna aikaisempaan. Mutta näiden koulutusten keskiössä on ollut paitsi tällaista ihan tiettyihin oppiaineisiin tai oppiaineiden yhteistyöhön liittyviä aiheita, mutta myös paljon tällaisia erilaisia pedagogisia
pedagogisia koulutuksia, esimerkiksi draamamenetelmiin liittyviä koulutuksia tai muihin taidekasvatuksen ja muiden oppiaineidenkin välisiin yhteyksiin ohjaavia koulutuksia, mutta tarkoitus on tukea monipuolisesti opetuksen laatua. Ja tässä on nyt erikseen mainittu myös tämä suomi tai ruotsi toisena kielenä opetuksen kehittäminen, joka tuli tuossa jo alussakin ilmi alkukeskustelussa, eli miten sitä olisi syytä vahvistaa sen joko oppimäärän tai sen koko koulutusmuodon kannalta tarkoituksenmukaisesti monikielisten oppilaiden huomioon ottaminen. Ja sitten nämä koulutusteemat voi tietysti kytkeytyä noihin aikaisempinkin teemoihin, ja niin kuin Teijo sanoikin, että nämä on usein päällekkäisiä, mutta myös näihin kansainvälisiin ja kansallisiin erilaisiin kehittämisohjelmiin, Agenda 2030, ja nyt kansalliseen lukutaitostrategiaan, sen toimeenpanoon, tai sitten uudet lukutaidot kehittämisohjelmaan, jossa nyt tähän ehkä kohdistuu vaikka tämä medialukutaidon kuvaus, mutta sitten TVT-kuvaukset on siinä myös aika lailla keskiössä. Sitten voidaan mennä eteenpäin. Eli nyt ensimmäistä kertaa on erotettu oppilaan ja opiskelijan arviointiin liittyvän osaamisen vahvistaminen ihan omaksi teema-alueeksi, koska on katsottu, että nyt eri koulutusmuodoissa on erilaisia arviointiin liittyviä uudistuksia sen verran paljon, että tämä on hyvä katsoa ihan omana kokonaisuutenaan, jotta mahdollisimman hyvin eri koulumuodoissa noudatetaan niitä linjauksia, jotka opetussuunnitelmien perusteissa on annettu. Esimerkiksi perusopetuksessa on uudistettu päättöarvioinnin kriteerit, samoin aikuisten perusopetuksessa. Lukiossa on ihan uusi järjestelmä, uudet opintojaksot ja niihin liittyvä arviointi. Ja ammatillisessa koulutuksessa on myös uudistettu kriteerejä, otetaan käyttöön. Ja sitten taiteen perusopetuksen näkökulmasta edelleenkin arviointiosaaminen on yksi tärkeä tuettava kohde ja erityisesti laajan oppimäärän arvioinnin kehittäminen. Ja sitten vapaassa sivistystyössä on ihan uusi koulutusmuoto, tämä oppivelvollisuuskoulutus, ja sen tukeminen myös koulutuksiin on tärkeää. Ja sitten myös ottaa huomioon tämä vapaatavoitteinen koulutus, joka perustuu tämmöiseen osaamisperusteisuuteen. Ja sitten omana teema-alueenaan on ollut jo pitkään tämä kielellisen ja kulttuurisen osaamisen vahvistaminen, ja tämä liittyy myös siihen alkukeskusteluun tästäkin monikielisten oppilaiden ja kielellisen variaation läsnäolosta kaikessa koulutuksessa tällä hetkellä. Eli tarkoitus on vahvistaa kieli- ja kulttuuritietoisuutta, ja näiden ei aina tarvitse mennä käsi kädessä, että joka koulutuksessa on sekä että, vaan voi olla erilaisia painotuksia, mutta myös sitten katsomuksellista osaamista ja katsomuskasvatusta. Ja sitten tietysti ihan kaiken oppimisen, ei pelkästään kuin monikielisten oppilaiden näkökulmasta, niin tämän kielitietoisen opetuksen kehittäminen ja sen toimintakulttuurin kehittäminen on tärkeää ihan kaikkien oppilaiden näkökulmasta ja opetuksen näkökulmasta. Ja sitten tähän tietysti kietoutuu maahanmuuttajien kotoutuminen ja kotoutumisen edistäminen. Ja sitten myös yhtenä kun nostona vielä tietysti tämä suomi ja ruotsi toisena kielenä opetuksen vahvistaminen, mutta sitten myös tärkeää on muistaa myös oman äidinkielen opettajien täydennyskoulutus, koska heillä on hyvin erilainen tai kirjava koulutustausta, ja sillä tavalla on tärkeää tukea näillä koulutuksilla myös heidän osaamistaan. Kiitos. No niin, sitten minä käyn muutaman teeman läpi. Eli tässä on nyt ensimmäisenä tämä oppivelvollisuuden laajentamisen toimeenpanon tukeminen. Se oli viime vuonna ensimmäisen kerran tarjolla, mutta siinä vaiheessa toi lainsäädäntöhän ei ollut vielä pantu toimeen, mikä nyt on sitten taas tilanne. Eli ehkä tässä vaiheessa nyt sitten niitä uusia osaamistarpeita on sen käytännön kautta jo enemmän syntynyt. Ja tosissaan ton uudistuksen myötä niin varmaan opetushenkilöstölle on tullut tämmöisiä niin kuin uusia tarpeita liittyen erilaisten toimintamallien kehittämiseen ja omaksumiseen ja yhteistyön toimivuuteen toisella asteella ja joustavuuteen ja koulutuksen saavutettavuuteen ja niin edelleen. Ja tämä nyt tietysti aiheuttaa sitten uusia haasteita koko opetushenkilöstölle.
Ja tosissaan nämä uudet oppimistarpeet nyt liittyy näihin muun muassa näihin tutkintokoulutukseen, valmentavaan koulutukseen ja muiden nivelvaiheen koulutusmuotoihin sekä sitten kansanopistojen oppivelvollisille suunnattuun vapaan sivistystyön koulutuksen opetussuunnitelman perusteen toimeenpanon, olipa vaikea sana. Ja sitten se uusi osaaminen, se voi liittyä esimerkiksi pedagogiikkaan tai sitten tämmöiseen niin kuin opiskelijoiden moniammatilliseen hyvinvoinnin tukemiseen. Siellä on varmaan monennäköisiä tarpeita. Sitten yhtenä asiana tähän kohtaan liittyy myös tietysti oppimateriaalin hankinta, ylläpito ja jakamismenettelyt ja sitten erilaiset oppimateriaaleihin liittyvät tekijäoikeuskysymykset, joihin liittyviä osaamistarpeita voi myös olla. Eli kaikki tämä nyt sitten vaatii henkilöstöltä uudenlaista osaamista ja tähän toivotaan nyt sitten tässä teemassa koulutushankkeita. No sitten toinen teema, mitä käyn tässä lyhyesti läpi, niin on tuo oppimisen tuo ja yksilöllisten oppimispolkujen uudistaminen. Eli siellähän on tavoitteena taata oppijoille mahdollisuus riittävän tukeen ihan kaikilla asteilla, varhaiskasvatus, esi- ja perusopetus, toinen aste. Ja sitten tietysti ei vähäisimpänä erilaiset oppimispolun nivelvaiheet. Ja tässä on nyt tavoitteena se, että ne yksilöllinen ja pitkäjännitteisesti suunniteltu joustava ja tarpeen mukaan muuttuva ja tasalaatuinen tuki olisi sitten tarjolla. Ja lisäksi tässä sitten pyritään varmistamaan varhaisen tuen ja ennaltaehkäisevän työotteen toteutumista. Ja tässäkin kohdassa on huomioitava erilaiset erityisryhmät ja heidän tarpeensa, erityisenä esimerkkinä tuo nyt paljon mainittu maahanmuuttotaustaiset opiskelijat. Näillä rahoitettavilla koulutuksilla edistetään tässä tämän tuen järjestämistä ja toteuttamista kaikissa kasvatus-, opetus- ja koulutustilanteissa sen inkluusion vahvistamiseksi. Ja tässä sitä koulutusta voi suunnata myös opetus- ja ohjaushenkilöstö erityispedagogisen osaamisen kehittämiseen, erityisopettajien täydennyskoulutukseen ja sitten sen moniammatillisen yhteistyön kehittämiseen. Siellä hakutiedotteessa tulee sitten olemaan muutamia esimerkkejä liittyen kouluasteisiin, mutta tässä nyt ajanpuutteen takia ei käy sitä läpi. Että se hakutiedote kannattaa lukea tämän osalta myös. Hyvä, kiitos Marjatta. Sitten tämä oppilaan ja opinto-ohjauksen kehittämisen teema, ja tämä liittyy tähän oppivelvollisuuden laajentamiseen ja sitä myötä tämän oppilaan ja opinto-ohjauksen uudistumiseen. Nämä uudistuvat toimintatavat on nyt tässä keskiössä ja sitten se jatkumo ja ne nivelvaiheet sitten sinne perusopetuksesta toiselle asteelle ja sieltä eteenpäin sitten jatko-opintoihin. Ja tämän oppilaanohjauksen ja tehostetun henkilökohtaisen oppilaanohjauksen niin kuin erilaisten toimintatavat ja menetelmät ovat keskiössä, mutta myös tietoisuuden lisääminen muille opetushenkilöstöille tämän opinto- ja oppilaanohjauksen niin kuin uusista näkökulmista. Ja tässäkin se moninaisuus huomioon ottaen opiskelijoiden osalta ja kannattaa käydä lukemassa toi opinto-ohjauksen kehittämisohjelman suuntaviivat ja etsiä sieltä ne keskeiset teemat sitten tähän liittyen. Sitten vielä viimeinen teema-alue, johtamisosaaminen ja yhteisöllinen kehittäminen, eli tässäkin johtajien uran eri vaiheissa pyritään tukemaan sitä osaamista ja johtaja-identiteetin kehittymistä. Tässä nimenomaan nyt korostetaan tätä johtamisen yhteisöllistä luonnetta. Siellä voi olla johtotiimejä tai tämmöisiä ryhmiä koulutuksessa. Tässä nyt on nostettu myös tämä inklusiivisuuden johtaminen. Mutta jos ajatellaan nyt yhteiskuntaa tällä hetkellä, niin kyllä siellä vahvasti nousee muutosjohtaminen ja kriisijohtaminenkin aika keskeiseen teemaan. Ja erityisesti me toivotaan tietysti näiden uusien koulutusuudistusten niin kuin johtamista ja niiden kehittämistä, miten niitä koulutusuudistuksia niin kuin toimeenpannaan siellä yksiköissä tai sitten siellä järjestäjätasolla tästä näkökulmasta. Mut me uutena ollaan vielä lisätty tänne ehkä niinku oikein teemana tämä opettajajohtajuus, eli koulutukset voi myös kohdistua tuohon opettajajohtajuuteen. Oliko Teijo niin, että haluatko jatkaa tästä vai täällä on muutama dia vielä? No itse asiassa tämä taisi tulla siinä mun esityksessä jo. No niin. Riittävästi, että ei tarvitse tähän enää
puuttua. Hyvä. Eli tässä oli meidän tämä setti. Toivottavasti ehditte siellä chatissa kyselemään, kello on tasan 12. Jos jotain kysymyksiä tulee hakutiedotteesta, löydät meidän tiimin yhteystiedot, kysykää ja lukekaa sitten maanantaina se hakutiedote ja ohjeet sitten valtionavustusten käyttäjille. Mutta mä laitan tästä esityksen kiinni ja sitten jos meidän tiimi vielä laittaa kamerat päälle ja toivotetaan kaikille noin hyvää joulun alusaikaa ja tsemppiä näihin hakuihin ja kysykää, jos teille tulee kysyttää. Kiitos. Kiitos.